The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. No niin. Hyvää huomenta. Täällä aloitellaan webinaaria ja nyt pitäisikin näkyä siellä jo meidän lähtöruutu. Eli vielä kerran hyvää huomenta ja tervetuloa meidän tuotteistamisen webinaariin tänään tiistaina aamu 9. Ja siellä on ilahduttavasti huone jo täynnä ja tosiaan moni varmaan huomasikin, eli tämä on niin kuin siirretty nyt Jarno Vuorisalon YouTube livestreamiin myös, eli ilmoittautuneita tuli melkein 250, että tämä oli todella suuri hitti, mutta sitä pystyy seuraamaan sieltäkin, eli jos on joku kollega esimerkiksi siellä, joka on kiinnostunut samasta aiheesta, ettekä halua istua sylikkäin, niin nyt on mahdollisuus antaa se streamin osoite ja mennä sitten YouTuben puolelle katsomaan. Eli tässä käydään molemmat läpi, sekä Jarin osuus että sitten nämä esimerkkikeissit. Eli tervetuloa. Eli aloitellaan sillä, että lyhyesti esitellään päivän isännät ja vieras ja aloitetaan Jarno Vuorisalosta. Joo, tervetuloa vaan munkin puolesta ja perinteiseen tapaan haluan ottaa tässä pienen mainostuokion. Tietysti mä kerron nopeasti itsestäni 15 vuotta tehnyt digitaalista liiketoiminnan kehittämistä yrityksille. Suomessa näin on aika paljon, mitä täällä maassa tapahtuu ja hyvin innoissani olen tästä, mitä Jari meille kohta tulee kertomaan, hieman ehkä myös uusi alue meikäläiselle. Mutta Kuutio on siis yhtiö, jota vedän ja jossa olen osakkaana. Ja tiivistettynä, kun te haluatte löytyä verkosta ja haluatte tietää, miten teidän asiakkaanne teidät tällä hetkellä löytävät, minkälainen on kilpailutilanne Googlessa, miten sisältö teidän verkkosivustolla toimii ja miten sosiaalisen median kanavat löytyy hakukoneesta, niin käykää katsomassa. Voitte avata ilmaisen testitilin sieltä ja meikäläiseen voi olla näissä asioissa yhteydessä. Annan Jarille tämän mikrofoni. Huomenta kaikille. Jari Parantainen tässä. Mä olen tuotteistaja ja tuotteistaminenhan tarkoittaa käytännössä kahta asiaa. Se tarkoittaa sitä, että tehdään ostamisesta helppoa, mikä ei ole ollenkaan itsestäänselvää, aina varsinkaan kun palveluista puhutaan. Ja sitten toisaalta mietitään sitä, että miten sen palvelun toimittaminen olisi mahdollisimman tehokasta ja sujuvaa. Saadaan pidettyä myöskin palvelubisneksen katteet kunnossa. Mä oon tehnyt tätä hommaa nyt 14 vuotta ja olen yksinyrittäjä Espoosta ja pyöritän Nosten nimistä yritystä. Autan nykyään aika paljon isoja yhtiöitä tässä hommassa, mutta myös aikanaan tietysti aloitin näistä pienten firmojen tuotteistushommista ja tämän päivän esimerkiksi meillä on kaikki aika pieniä, eikö olekin? Että kyllä, tänään on aika pieni. Me katsotaan niitä nyt, mutta kaikki osaa varmaan soveltaa, että jos joku asia on pikkufirmassa näin, niin miksei sama soveltuisi myöskin isompaan. Monta kertaa se on ihan tasan juuri näin. Että älkää kukaan nyt tänään miettikö, että no niin, että kun tämä on nyt semmoinen toimiala, että tämä yrityskoko on näin ja näin, niin se ei sitten mitenkään mua koske. Juuri näin, ja muistutuksena sitten, että näihin pieniin esimerkkeihin, että tavallaan jokainen kokee myös, että ei se liiketoiminta niin erilaista ole alasta riippumatta, että kaikki on sama, ostetaan ja myydään jotain, ja siinä välissä pitäisi jäädä vähän katettakin. Eli lyhyesti sitten vielä toinen webinaari isännistä, Grönfossi Tomi eli minä. 15 vuotta on tullut tehty yrittäjänä hommia. Ensin tehtiin tapahtumamarkkinoinnin ja ehkä siihen aikaan vielä enemmän mainostamisen puolella. Semmoinen kuin nykyään Mali ja PTL-niminen yritys tuossa Annankadulla. Sitten sen jälkeen tuli pyöräytettyä tämmöinen Veen lähdevesi, joka oli sitten pidempi tämmöinen vientitarina ja muutenkin mukava seikkailu. Ja nyt tosiaan tässä viimeisimpänä niin autetaan B2B-yrityksiä niin luomaan markkinointia sillä tavalla, että tarjotaan resursseja yrityksiin sisään markkinoimaan ja ilahduttavasti ollaan saatu monta insinöörivetosta firmaa
firmaa lähtemään reippaasti itsestään puhumaan, mutta tämä meistä, ja tosiaan haluan vielä tässä kohtaa muistuttaa, että kiitos kaikille, tietysti ensinnä kiittää, että kaikki olette tulleet ja toinen, että ollaan aktiivisia, eli viime kerrat on osoittanut, että se paras anti on selkeästi tullut kysymyksistä, ja nyt meillä on henkilö, joka on sanavalmis niin blogissaan kuin sitten täällä mikin varressakin, eli mä toimin täällä, vastaanotan kysymyksiä ja moderoin, että mielellään kaikki kysymykset peliin saa keskeyttää, saa esittää omia mielipiteitä, jolloin saadaan vähän sitä yleisönkin näkemystä tähän asiaan. Ja saadaan ehkä selvyyttä johonkin asioihin, mihin välttämättä ei huomata itse ottaa esille. Lyhyesti vielä tämä, eli miten tämä sitten aamu etenee, eli nyt on esittelyt ja myyntipuheet käyty. Sitten mennään Jarin kalvoihin. Ne näytti erittäin mielenkiintoiselta ja sitten sen jälkeen siellä on useampi mielenkiintoinen keissi, johon nyt ollaan sitten porukalla valmistauduttu ja katsottu niitä, niin keskustellaan niistä sitten suurin osa ajasta. Ja niin kuin aikaisemmin, me ollaan varauduttu 10.30 asti pitää linjaa auki ja jutella. Myös se on mahdollista, eli jos haluat päästä suoraan keskusteluun sitten näistä keisseistä meidän kanssa, niin nostat vaan käden ylös sieltä. Eli siellä on hand raise, tämmöinen nappi, niin me avataan kanava ja sitten ruvetaan juttelemaan. Niin ei muuta, päästetään Parantaisen Jari lauteelle. Kiitoksia. Ja mennäänkö ensimmäiseen slide? Mennään vaan jo. Nyt ensinnäkin otsikosta. Meillähän lukee täällä, että tuotteista palvelus ja tuplaa katteesi. Sitä monet aina sitten kysyy, että tuliko se jossain vaiheessa tässä esitystä käytyä läpi, että mistä se tuplaus oikein syntyy. Sanotaan nyt se varmuuden vuoksi tähän heti alkuun, että kysytäänpä isänniltä, minkä kokoinen henkilöyritys tekee hyvää liikevaihtoa teidän mielestä? Paljonko se on sillä? No jos multa kysyy, niin todennäköisesti yhden henkilön yritys on yleensä niin kuin tuottavimmillaan, mutta tämä on mun henkilökohtainen näkemys. Joo, mutta paljon semmoinen tekee, mikä on niin kuin hyvä liikevaihto yhden hengen yritys? Palvelufirma? 100-170 000. No niin, se tuli sieltä tarkkaan, 100-170 000. Hyvä juristihan Suomessa tavoittelee 300 tonnia. Ja sitten se kukin, jos on yrittäjäksi joskus ryhtynyt ja yksin sitä tehnyt, niin tietää, että se ensimmäisen vuoden tai 2 aikana niin 50 tonniakin on kova juttu. Mutta jos me nyt helppouden vuoksi niin ajatellaan, että se on se 100. Ja sitten siinä on tietysti siinä firman pyörittämisessä omat kulunsa, palkkaakin varmaan pitää nostaa, että hengissä säilyy ja niin edelleen. Jos ajatellaan, että se kate olisi vaikka 80, eli 20 jäisi vielä kaiken näköiseen sitten pakollisten kulujen ylitse, niin nythän me puhutaan siis tässä siitä, että miten se 20 saataisiin 40. Siitähän tässä on yksinkertaisesti kysymys. Silloin me on tuplattu se kate ja nyt silloin niin kuin täytyy huomata tämä, että ei se tarkoita, että meidän täytyisi firman volyymiä tuplata tai mitään ihmesuorituksia, vaan siinä on vaan kyse 20 tehostamisesta. Me saadaan sen verran lisämyyntiä tai sitten me tuotetaan se palvelu niin paljon tehokkaan. Siitä se tulee. Ja tämä on hirveän helppo nakki loppujen lopuksi tuotteistamisen keinoin saada, että katteen nostaminen vaikka 20 tonnista 40 ei se ole mikään juttu. Se tulee ihan pelkästään jo sillä, että lopetetaan sählääminen siinä palvelun toimitusvaiheessa. Mutta se siitä, nyt lyhyesti siitä otsikosta. Mutta miksi tuossa on, mitäs tuossa on muuten äijät tuossa näytössä? Oletteko kalamiehiä? Se on Rapala uisti. No siinä on Rapalan vaappu ja Rapala, joskus aikanaan itse herra Lauri Rapala oli haastateltavana ja toimittaja kysyi häneltä, että no mistä pirusta ne tietää, että minkälaiseen vaappuun se hauki iskee ja että onko heille joku koeallas siellä tehtaalla, että ne uittaa niitä vaappuja siellä hauen nenä edestä ja katsoo, mitä tapahtuu. No ei tietenkään, Lauri Rapala sanoi, että se on semmoinen homma, että ne vaaput saa eniten kalaa, jotka pääsee veteen. Ja se on nyt hyvä muistaa, kun katsoo näitäkin kauniita esineitä tässä näin, että ne on ton näköisiä sen takia, että ne houkuttaa ihmisiä, eikä sen takia, että ne houkuttaisi haukea. Hauki on Suomen vesissä värisokea.
käytännössä. Ei se tiedä noista yhtään mitään, miltä noi näyttää. Ja rapalalaiset sanoo edelleenkin nykyään, että ei hauella ole lompakkoa. Ei se tässä mitään päätä tässä asiassa. Se on ihan toinen kuvio. Ja nyt, no miten tämä liittyy tuotteistamiseen? Sillä tavalla, että kauhean usein ihmiset tulee mun luokse ja selittää, että kun mun palveluni tai tuotteeni on niin laadukas ja hieno ja vaikka mitä, mutta kun se nököttää siellä hyllyssä, eikä kaupaksi. Ja tästähän tässä nyt on jo paljon kyse, että mä en ensin miettiä se, että me saadaan nyt edes myytyä jotakin. Se on ihan se ja sama jollekin tuotannon tehokkuudelle, jos se homma ei koskaan siitä mihinkään etene, eli se vappu ei pääse sinne eteen. Ja nyt tästä vaan ihan konkreettinen esimerkki, vaikka Tomi seuraavaksi siitä. Niin, tämähän on hirveä hitti tämä kuvassa näkyvä Rapalan vappu, ja mä vähän veikkaan, että ne hauet ei tästä Angry kauheasti tiedä. Kalaa on tullut kuulemma tosi paljon tällä vappulla. Pitäkää mielessä, tämä on pinnallista hommaa monta kertaa. Okei, ja sitten mä ajattelin, että mä kerron tähän alkuun teille ihan tämmöisen käytännön esimerkin, ja nyt tässä sitten sovellatte kaikki. Tämä nimittäin, mä puhun nyt verhoilijasta tässä seuraavaksi, mutta hän edustaa tässä esimerkissä nyt ihan mitä tahansa insinööriä tai muuta asiantuntijaa tässä maassa, tekee aivan täsmälleen samat töppäykset, kun suuri osa suomalaista asiantuntijoista tekee. Ja tämä asiantuntijatragedia, mä kerron sitten kohta, että mitä se tarkoittaa. Mutta mennään siihen seuraavaan kuvaan. Siellä on kuva tämmöistä valvomotuolista. Ja tämä on nyt uudempi versio mun nykyisestä tuolistani. Se tuli ostettua joskus vuonna 1996, maksoi 3000 markkaa siihen aikaan, ei helvetin kallis, mutta kun ohjelmistosuunnittelijan hanuri on kuitenkin tärkeä elin, niin sille ostettiin tämmöinen kunnon vastakappale. Ja itse asiassa meidän firmaan silloin ostin kaikille meidän työntekijöille tuommoiset. No nyt siitä kulahti toi kangas tuosta istuinosasta puhki viime vuonna tai milloin lie, ja sitten mä päätin, että nythän pitää jotain tehdä, ettei jaksa katsoa. Ja sitten mä funtsin, että joko mä nyt vien sen kierrätyskeskukseen ja lähden ostamaan uuden kaupasta. No tämmöistä yksi yrittäjä se vähän hillitsi, että se uusi maksaa 1500 €. No toinen vaihtoehto, että ollaan hyviä yrityskansalaisia ja ekologisia ja viedään tämä verhoiltavaksi. No mä päätin sitten tätä jälkimmäistä lähteä katsomaan ja mä naputtelin webiin, että Verhomo Espoo ja katsoin, että mitä sieltä tulee. Sieltä löytyi yksi ihan asiallisen näköinen paikka. Siellä sanottiin, että ota valokuva tästä tuolista ja lähetä tarjouspyyntöjä. Mä tein työtä käskettyä. Mitäs tässä isäntäni veikkaavat, että sitten tapahtuu? Nyt on paha sanoa. Nämä mun isännät ihan onnettomia. Yleensä kaikki tietää heti, että ei tapahtunut yhtään mitään. Meni viikko ja meni 2 ja sitten mulla palo käynni, sitten mä soitin sinne Verhoon, että no, onko se tulossa se tarjous sieltä vai eikö se ole tulossa? Ja sieltä sitten jotain tiipitystä kuuntelin ja sitten mä vaan sanoin, että no niin, että mä kiinnostaisi tietää, että no mitä tämä nyt maksaa tämä homma. Että ihan nyt sama näille selityksille. Ja sitten mä aloin saada sieltä kaikenlaisia viestejä palkatukstomiyksillä eteenpäin. Tässä on nyt näyte siitä, että mistä tämä lähti liikkeelle. Tämähän on semmoinen, tämä kuvastaa muuten sitä asiaa, mä usein kun mä menen uuteen yritykseen, niin mä heti ensimmäiseksi kysyn, että no mitä tämä teidän palvelu maksaa. Ja siitä alkaa aina tyypillisesti ihan hirveä hinkkaaminen ja se liittyy kaikkeen mahdolliseen Saturnuksen asennosta alkaen, että mitä se hinta milloinkin on, jos sitä nyt kukaan osaa sanoa. Tämä on ihan tyypillistä. Mennään eteenpäin. Sitten tuli lisää kommentteja. No sitten verhoilija alkaa käyttäytyä niin kuin hän olisi koskaan aikaisemmin verhoillut mitään. Tämä on ihan tyypillistä. Tämmöistä ajan pelaamista ja venkoilua. Ja siinä yritetään vielä pistää sitten asiakas töihin. Kauhean tyypillistä, että voisit sä asiakas tehdä nyt sitä ja tätä ja että mä saan tässä vähän aikaa elpyä tästä, että on tämmöinen tarjouskysely. Mitähän tässä nyt oikein taas tekisi tälläkin kertaa. Haluaisiko tämän keikan vai eikö tätä nyt haluaisi? Voi. Seuraavaan sitten vielä 3. Tämä oli mun mielestä erityisen riemastuttava osuus, jos katsotte tässä vähän tätä virkkeen puoliväliä tai loppua, kun asiakas tuo huonekalun verhoiltavaksi. Eli verhoilija olettaa, että mä lähden suppailemaan semmoista 60-kilosta valvomotuolia nyt hänelle sitten, että hän voi sitten valistuneen katseensa luoda siihen
siihen jakkaraan siellä paikan päällä. Tämäkin on ihan tyypillistä, että suomalainen asiantuntija yrittää teettää omasta mielestään tämmöiset paskahommat aina asiakkaan, jos vaan mahdollista. Tiedätte, nämä tiilien kanssa pelaavat takkamuurarit, niin heillehän pitää ne tiilit asetella siihen tiettyyn järjestykseen käden ulottuville, että he suostuisivat siirtelemään siihen takkaan niin lopullisiin paikkoihin. Tässä on hyvin paljon tätä samaa henkeä. No niin. Me nyt saatiin kuitenkin sitten tämä homma sillä tavalla eteenpäin tässä, mutta jos nyt katsotaan tätä taulukkoa, niin miltä tämä niin kuin näytti ja miltä se ehkä tuotteista ja näkövinkkelistä pitäisi näyttää, niin näette tässä vasemmalla tämän tyypillisen asiantuntijan näkökulman ja sitten tämmöisen ehkä vähän tuotteistetumman tai tuotteistajan kaltaisesti ajattelevan asiantuntijan näkökulman. Siinä vasemmalla kamrerin hinnoittelulla tarkoitan sitä, että lähdetään saivartelemaan sitä hinnasta joku sentin sadasosan tarkkuudella ja lasketaan jollain neliulotteisella Excel-hässäkällä sitä hommaa, niin että valot paikkakunnalla himmenee, koska ruvetaan sitä asiaa ihmettelemään. Asiakasta kiinnostaisi vain joku selkeä luku, helppo hinta, jota tämä 630 tässä nyt edustaa, ja se muuten oli sitten se lopullinen hinta, että siksi laitoin tähän näin. Ja nyt tästä semmoinen hyvä muistaa, että ei mulla ollut harmaata aavistusta, että onko tämä hyvä vai huono hinta. En mä ole mikään verhoilun asiantuntija ja mulla on vaan referenssinä se, että uusi tuoli maksaa 1500, jonka tämä verhoilija muuten tiesi, koska mä hänelle sen kerroin ja siinä mielessä niin sielläkin nyt olisi ehkä kellot soida, että nyt tässä ei ole maailman hintaherkin asiakas vastassa, joka on vielä firmalleen ostamassa tässä asioita. Mutta että kamrerihinnoittelussa pitäisi päästä tähän selkohinnoitteluun. No sitten siellä lukee siellä asiantuntijan sarakkeesta edullista kangasta. Ja tällä mä viittaan siihen, että suomalainen asiantuntija, niin sillä tuntuu olevan semmoinen sisäsyntyinen pakko myydä aina köyhille. Se ei voi mitenkään ajatella, että sitä voisi sillä asiakkaalla tai rahaakin olla. Ja se luultavasti liittyy paljon se, että se asiantuntija itse on köyhä. Kun se ei ymmärrä tuotteista, niin köyhänä pysyykin. Ja se näkyy sitten kaikessa. Hän tinkii asiakkaiden puolesta jo valmiiksi asioita. Joka kerta. Menkääpä kuulkaa jonnekin Venäjälle tai Yhdysvaltoihin kokeilemaan tätä lähestymistä, niin ei hyvä heilu. Mä väitän, että siellä ei ihan kauhean kauan menestys niin kuin, tai antaa odottaa aika pitkälläkin varmaan itse. No sitten siellä lukee, että kun asiakas tuo tähän jo viittasinkin, eli tämä mahdoton taipumus yrittää aina vielä niin kuin sitten snobbailla siinäkin tilanteessa, kun asiakas on siellä jo ostamassa, että minähän sitä en sitten tee sitä enkä tätä. Sen sijaan, että siellä olisi, että me hoidetaan kaikki sun puolesta, kun ostamisen pitäisi nimittäin olla helppoa. Ja sitten tämä epämääräinen toimitusaika. Tässä tapauksessa me sovittiin sitten lopulta, kun mä väänsin sitä asiaa, että no hyvä, että me puhuttiin silloin syyskuussa asiasta, niin mä sitten sain väännettyä, että josko mä niin kuin jouluksi saisin sen mun sitten kalusteeni takaisin. Ja no, sehän ei ihan onnistu. Mutta siinä oikeanpuoleisessa sarakkeessa tekstari-ilmoitus 3 päivän päästä. Tällä mä tarkoitan vain sitä, että olisi ihan hienoa, jos näkisi edes jonkin vivahduksen joskus semmoisesta prosessista siellä taustalla. Että täällä on mietitty tätä asiaa ja meillä on joku tämmöinen asiakasnäkökulma ja me on ehkä vähän niin kuin systematisoitu tätä tekemistä. Jotain tämmöistä. Ja nyt jos tämän niin kuin lyhyesti panee nippuun, niin asiantuntija perinteisesti jahkailee ja venkoilee. Sitten taas tuotteista ja se ottaa aloitteen näissä hommissa ja se ehdottaa asiakkaalle joka vaiheessa, että nyt tehdään kuulkaas näin. Ja jos se asiakkaalle nyt ei sitten satu sopimaan, niin hän sitten panee hanttiin. Mutta se ei ole sillä tavalla, että aina niin kuin kysellään. Niin kuin tässä mun yksi asiakas kertoo lääkärissä pikkupoikansa kanssa, niin se lääkäri sanoo pojalla pikkukuume, kun ihan kova kuume siis. Niin se lääkäri kysyi, että mitähän me nyt tässä tehtäisiin. Niin se isä oli sanonut, että niin. Että sitähän tavallaan tuli tänne kysymään. Että nyt voisi niin kuin ajatella, että se lääkäri päättäisi, mitä me nyt tässä tehdään. Ja tämä on ihan hirveän tyypillistä tämä, että suomalaisessa demokratiassa lähdetään keskustelemaan näistä asioista, kun asiakas vaan odottaa, että voi herran aika, kun joku nyt ottaisi minua kädestä ja auttaisi läpi tästä tilanteesta. Eli tämmöinen aloitteenottaja, niin hänellä on ihan hirveästi valtaa, koska suurin osa asiakkaista on tosi mielissään joku kertoo, että näin me nyt toimitaan. Silloin asiantuntija itse päättää, että
että miten tässä tehdään. Ja sitä pitäisi ymmärtää käyttää hyväksi, se on kaikkien etu. No niin, mennään eteenpäin. Nyt tavallaan, jos me tullaan sitten siihen, mikä oli se asiantuntijan tragedia, kun mulla oli se otsikko siellä, niin tuossa Seinäjoella olin koulutuspäivää vetämässä ja siellä sitten kerroin tämän esimerkin ja joku sitten kysyi, että no, oliko se tuoli hyvä? Tuliko siitä hyvä? Ja mä sanoin, että siitä muuten tuli ihan helvetin hyvä. Että se oli todella kaunis esimerkki suomalaisesta käsityötaidosta varmaankin, koska se oli parempi kuin uutena. Hieno punainen tanskalainen villakangas päällä ja viimeisen päälle tehty. Ja se verhoilijakin kysyi multa, että tuliko siitä tuolista hyvä, ja mä sanoin ihan samat sanat, että sitähän tuli ihan loistava. Mutta sitten tuli tämä, mikä on nyt se tragedia. Niin tämä sama seinäjokelainen kuulija siellä kysyi, että niin, mutta että suosittelisit sä sitä verhoilijaa? Ja se olikin sitten semmoinen juttu, että mä jouduin jo hetken siinä miettimään. Ja toteamaan, että no en tietenkään suosittelisi. Se oli niin hirveä se prosessi alusta loppuun, että hulluhan mä olisin, jos mä jonkun ystäväni vaikka sen saman tunarin puheelle sitten usuttaisin. Ja nyt tässä se nyt on. Se asiantuntijamme siellä, se verhoilija, niin hän on aivan varma, että tuli tehtyä hienoa työtä, koska se tuoli oli hyvä. Asiakas on sama. Ja samaan aikaan mä kierrän täällä kaiken maailman webinaareja myöten kertomassa, että miten surkea suoritus se oli. En nyt nimen kanssa tietenkään, ei se ole oleellista. Mutta että todellisuudessa mä en ketään ikinä laskisi hänen armoillensa. Tämä on nyt se juttu, mistä me tänään puhutaan. Tämä menee todella helposti pieleen tämä asia. Ja niin kuin huomaatte tässä, niin se oleellinen ero on nyt se, että se tekninen suoritus, se tuolin verhoilu tässäkin tapauksessa, niin se ei riitä alkuunkaan, että me voitaisiin todeta, että nyt on niin kuin business kunnossa. Ja nyt mitäs varten täällä nyt on tämä kauhistunut äijänkuva, niin nyt sitten jos pannaan sillä lailla vielä ennen kuin lähdetään tässä sitten purkamaan tätä hommaa sen enempää, niin asiat maailman kartalla järjestykseen, niin tämä tarkoittaa sitä, että nyt 2 asiaa sen tuotteistajan pitäisi hoitaa aina pois päiväjärjestyksestä ensimmäiseksi. Ja toinen niistä on pelko. Me ollaan kaikki ihan hirveitä pelkureita, me ollaan kaikki pelkureiden jälkeläisiä, meidän rohkeat esi-isät on leijonaan suuhun joutunut jo ajat sitten. Ja kaikki teidän asiakkaanakin pelkäävät aamusta iltaan koko ajan kaikkea mahdollista, mikä liikkuu ja rasahtelee. Siellä vaan pohditaan, että miten välttäisin tekemästä virheinvestointeja, ja jokainen meistä ihmisistä niin pohtii aina vaistomaisesti, että pitäisikö hyökätä vai karata, kun se joku toisen ihmisen näkee, ja se on tämmöinen onko ystävä vai vihollinen reaktio, jolle ei kukaan meistä mahda edes mitään. Ja tämä pelon poistaminen on se toinen juttu. Eli miten se saataisiin se oma bisnes näyttämään siltä, että tuolta uskaltaa ostaa, ilman että joutuu kauheeseen liemeen heti. Se on niin kuin toinen. Mennään Tomi eteenpäin sitten. Niin sitten toinen, arvaako kukaan mitä tämä tarkoittaa? Mikähän se toinen asia voisi olla? Siinä on valokuva, jonka mä otin sieltä Seinäjoelta siinä iltakävelyllä sitten tuossa joskus keväällä. Siinä on suunnittelu ja käytäntö. Siinä on reipas seinäjokelaisporukka. Se on säästänyt siinä 0,6 metriä, kun se on oikassut tuosta tolpan toiselta puolelta väkipakolla. Eli se toinen asia, mihin mä tässä viittaan sen pelon lisäksi, niin on laiskuus. Se tulikin jo tuossa aikaisemmin sanottua ohimennen. Tuotteistajan toinen homma on huolehtia, että laiskakin asiakas selviää. Ja se tarkoittaa siis silloin sitä, että me hoidetaan hänen puolestaan kaikki ikävät hommat, niin että hän saa sitten riittävän lösönä ollakin. Siellä on sitten nyt niin kuin pappas eteenpäin pykälällä, niin siinä nyt näette sen prototyyppi sitten teidän asiakkaat. No niin kuin henkisesti, niin se näyttää tältä se homma koko ajan. Se on tämmöinen ohjattoman vetelä ja yrittää oikasta aina sieltä, mistä aita on matalin ja löytää pienimmän kitkan tie. Ja se on teidän homma, että se pienimmän kitkan tie sitten hänelle tarjotaan. Muuten ei tule mitään. Eli nämä 2 juttua. Pelko pois ja sitten tämä laiskuuspuoli täytyy hoitaa. Otapa seuraava. Nyt esimerkkejä tästä ihmisten laiskuudestahan on valtavasti.
Ja nyt väitän vaan teille, että jos aiotte bisneksissä pärjätä, niin te ette voi tässä asiassa kauheasti harhaan mennä. Nimittäin jos te lyötte vetoa sen ihmisten laiskuuden puolesta ja sen kasvavan laiskuuden puolesta, niin aina hyvä tulee. Tästä on paljon esimerkkejä. Nyt meidän sukupolven isät vielä saattoi ajatella, että heitä täytyy rakentaa pari taloa. Ensin harjoituskappale ja sitten se varsinainen talo. Tämä on murtumassa nyt jo yli 1/3 uusista pientaloista on muuttovalmiita tällä hetkellä. Yhä harvempi kuvittelee, että hänen pitäisi rakentaa oma kämppänsä. Muutama vuosi sitten oli vielä ihan akkojen puuhaa, jos joku mies ei vaihtanut oman autonsa renkaita. No nyt se voidaan viedä jonnekin renkaanvaihtoon ja jopa renkaatkin voidaan jättää sinne rengashotelliin. Eli siitä ollaan yhtäkkiä nyt valmiita maksamaan, että se hoituu palveluun. Ja sitten mihin nämä appelsiinit liittyy, niin ne liittyy siihen, että päivittäistavarakauppiailla on aika iso huoli, kun appelsiinien myynti ei enää vedä. Mistä veikkaat, että johtuu? Joku on tuotteistanut mehun. Niin, se johtuu siitä, että ihmiset on niin laiskoja, että ei jaksa kuoria appelsiineja. Ja appelsiinibisnes on iso bisnes maailmassa ja tuolla on paljon webissä tutkimusta, siellä pääpunaisena pohditaan, että miten me saataisiin ihmiset nyt ostamaan appelsiineja. Se mehu on tietysti tämmöinen tuotteistettu ja kuorittu appelsiinin muoto. Että siinä mielessä oli ihan oikea vastaus. Saako tähän väliin kysyä, tiedätkö mistä appelsiinimehu on syntynyt? No se varmaan kerron nyt sitten. Mulla on semmoinen käsitys, että se on ylituotannosta. Eli Kaliforniassa muistaakseni tuli joku niin iso sato, että sitten joku nerokas, että tämä ei mene enää kaupaksi. Nyt täytyy tuotteistaa ja paiskoa tämä mehuksi. Meillä täällä vanha juomakauppias tietää tämmöisiä asioita. Joo. Kuinka faktaa se sitten on? Niin... No ei ihan uskottavalta kuulostaa. Joo. Okei, hyvä. Eli nyt mennään eteenpäin sitten. Yes. Sitten jos katsotaan, että mennään tämmöiseen ihan konkretiaan sitten, että no mitä sen tuotteistajan sitten pitäisi miettiä näitä asioita tai millä tavalla edetä, niin tämä kuva on semmoinen, jossa on paljon tämmöistä käytännön kokemusta taustalla. Tämä tuotteistaminen kannattaa jakaa näihin 3 vaiheeseen. Ensin pitäisi miettiä, eli tuo A-boksi tuolla, että mitä me nyt sille asiakaspoloselle luvataan, ennen kuin hän on ostanut. Ja nyt sen lupauksen pitäisi nyt sitten tietenkin olla semmoinen, että se poistaa sitä asiakkaalta ne pelot, ja sitten toisaalta näyttää siltä, että mä en joudu tässä nyt ihan hirveästi hommiin, jos mä ostan. Eli nyt nimenomaan esitetään siihen pelko- ja laskuusosastoon sitten sille, mitä me nyt luvataan. Ja tietenkin se lupaus olisi hyvä olla sillä tavalla tömäkkä, tai niin kuin mä usein sanon, että törkeä lupaus, että se erottuisi kilpailijoista, koska ei asiakas pysty mitään ostamaan, jos ei teidän juttu ei millään tavalla erotu kilpailijoista. Se heti vaikeutuu kovastikin. Aivan tiedetään, iskee valintahalvaus, ja jos kaikki vaihtoehdot näyttää samalta, niin sitten muutenkin jutellaan seuraavaksi yhdestä tietystä asiasta, joka on tietenkin hinta. Ja kaikki tietää, että kun hinnasta jutellaan, niin se hinta ei suinkaan nouse siinä jutellessa, vaan kyllä se siinä alkaa radikaalisti laskea, ja sitten se on ihan turha meidän sen jälkeen haaveilla mistään katteista enää tässä hommassa, tai yhtään missään. No niin, sitten kun on se A-boksi hoidettu kunniallisesti, joka on muuten heikoin osa suomalaisilla asiantuntijoilla, kyllä me annetaan B-vaiheen hoitaa tavalla tai toisella lunastushoitu, eli mitä me tehdään sitten, kun asiakaspoloinen on tilannut. Niin kyllä nyt kaikki sen osalta sillä lailla jossain määrin hoitaa, koska aika vaikea muuten on mitään laskuttaakaan. Siinä semmoinen pakko on paras muusa tyyppinen eetos tulee aika äkkiä pintaan ja se hoituu. Mutta tuolla on sitten toisaalta kaikkein helpoin ehkä sitä katetta parantaa, lopettaa sähläämisen. Ja tarkoitan nyt tällä sitä, että esimerkiksi päättäisi, että tekee vain tiettyjä asioita ja sitten toisinpäin, mitä ei tee. Mä itse huomaan esimerkiksi omassa bisneksessä, aina kun mä sorrun tekemään jotain sellaista uutta kivaa, jota ei koskaan ennen tehty ja mietitty, niin se on ihan yksi varma asia, että se ei tule kannattaa. No se on sitten toinen asia, että voiko keksiä mitään uutta, jos ei koskaan kokeile. Vaikeita on, mutta se täytyy niin kuin pitää järjen rajoissa. Silloin täytyy ajatellakin sitä tämmöisenä tuotekehitysponnistuksena ja miettiä koko ajan, että jos tämä menee hyvin, niin mä alan monistaa tätä. Eikä niin, että mä taas lemppaan sen hyvinkin sujuneen testin ja taas lähden kokeilemaan jotain uutta.
Ja sitten C-boksi vielä, se on ehkä sitten tässä nyt semmoinen tavallaan helppo erottumisen paikka, mutta paikkausvaihe tarkoittaa sitä, mitä me tehdään sitten, kun me on sössitty se meidän palvelu. Eli käytännössä puhutaan reklamaatiovaiheesta. Se on Suomessa luokattoman huonosti hoidettu ja se olisi helppoa erottua. Sen takia se on tässä mukana. Nimittäin se ei ole maailman luovin hetki, kun asiakas valittaa. Kenties puhutaan aamupunasena puhelimessa. Silloin täytyy miettiä sitä, että mitä me tehdään, jos tämä homma sattuisi menemään pieleen. Ja mä oon kysynyt siltä ihmisiltä, että sössittekö te koskaan näitä teidän bisneksiä? Ja kukaan ei ole koskaan viittinyt väittää, että etteikö sössittäisi. Siinä mielessä niin kyllähän tämä asia kannattaisi miettiä etukäteen. Ja se käytännössä tarkoittaa, että pitäisi olla joku näppärä pieni viipsuohjelma. Nyt pitää tähän väliin sanoa, että täällä alkoi tästä meidän vanha ystävämme piikkaus, jota Tomi lähti nyt selvittämään tuohon naapuriin, että voitaisiko se lopettaa. Samalla kokeillaan toista mikrofonia nyt YouTube-striimiin, koska siellä ääni ei kuulemma kuulu kauan hyvin. Tuossa kokeilet tätä pistää päähän, jos toimisi paremmin. No niin. Mennään eteenpäin. Ja sitten nopeasti käydään läpi vähän sitä, että jos lupausvaihetta nyt niin kuin sanoin, että se on heikommin hoidettu, niin mitä nämä lupaukset voisi olla. Ja tässä on nyt tämmöisiä esimerkkejä asiantuntijalle, joka myy jotain asiantuntijapalvelua. Nyt ensinnäkin mun ehdotukseni on, että kannattaisi puhua rahasta. Ei nyt sen takia, että se on aina se ainoa vaihtoehto, mutta ihan sen takia, että niin harva itse asiassa tekee sitä. Ja moni yrityspäättäjä, varsinkin jos olette yrityksille myymässä, niin kaipaisi sitä. Ja miksei totta kai varsinkin kalliimpien palvelujen myös kuluttaja-asiakkaat. Niin totta Mooses niin miettii sitä pätäkkää päivästä toiseen. Ja siinä mielessä olisi hyödyllistä siihen puuttua. Katsotaan lyhyesti näitä. 1. Rakennamme kestävää kehitystä. Tämä on esimerkki tämmöisestä hyvin yleisestä nykyään yrittäjien asenteesta. Mä haluan tehdä jotain hienoa ja hyvää tässä maailmassa ja sen takia mä sitten teen joku tämmöisen, että minä lupauksen, jos tavoitteena on parantaa nälänhätää ja maailman rajoja. Voin sanoa, että hyvin harvoin toimii, ei kannata edes lähteä kokeilemaan. Eikä tämä perustu mihinkään mun mielipiteeseen, vaan ihan käytännön testeihin tästä asiasta tuolla isossa ja pienissä asiakkaissa. Sitten 2. No nyt tämä on semmoinen ikuinen konsulttien ja asiantuntijoiden lupaus. Ne tulee joko sanomaan, että tuon teille lisää tuottoja tai säästän kustannuksia. Se on hyvä asia sinänsä, mutta hirveän harvoin erottu. Koska tätä firmaa on jauhanut 10 vuodet kaikki asiantuntijat ja siinä mielessä niin hyvä asia, mutta vaikea erottua. 3. No nyt on jo vähän jotain konkretiaa. Leikkaamme logistiikkasi kustannuksia 5%. Tässä on se hyvä puoli, että nyt meillä on täällä sentään joku luku. Ja se on aina jo sillä lailla lupauksessa hyvä asia, koska nyt asiakas pystyy mittaamaan sitä, että onnistuuko se lupaus vai eikö se onnistu. Se, mitä tässä on huonoa tässä 5% lupauksessa, on se, että monesti tämmöiset prosenttiluvut, varsinkin pienet prosenttiluvut, ne näyttää mitättömiltä. Kannattaa sillä tavalla varoa. Ihmiset on huonoja laskemaan 1% tai 5%, saattaa olla isokin raha. Niin erässä tapauksessa se tarkoitti yhdessä mun asiakasprojektissa tarkoitti 60 miljoonaa euroa vuodessa, mutta ihmiset ei tajunneet sitä näin, että 5% on pikkusumma. Kannattaa tätä varoa, mutta konkretiaa kuitenkin jo alkaa löytyä. 4. Nyt tämä on jo aika hyvä. Nyt täällä on jo summa, konkreettinen summa 1 miljoonaa euroa. Totta kai nyt sitten yksin yrittäjät tässä joutuu ehkä skaalaamaan pikkusen alaspäin näitä lukuja, mutta periaate on sama. Ja edelleenkin puhutaan jo jostain toimialasta ja siinä mielessä konkreettinen lupaus. 5. Tuo äskeinen on parempi sanoa niin, että lakkaa menettämästä 1 miljoonaa euroa vuodessa. Minkä takia? No sen takia, että taloustieteilijät on tutkinut
jo 10 vuodet ja havainnut sen kerta toisensa jälkeen, että rahan ja minkä tahansa asian menettäminen sattuu ihmiseen aina vähintään 2 kertaa niin kovaa, kun saa riemua vastaavan rahan saamisesta. Eli siinä mielessä kannattaa uhkailla menetyksillä niitä asiakkaita. Ne on erittäin hyviä lupauksia. No toki moni sitten sanoo, että mä en halua tämmöiseen kielteiseen näkökulmaan mennä tässä ja että tästä ei tule hyvä pössis ja sillä tavalla. Mutta nyt on sitten kysymys, että haluatko sitä tulosta vai ette sitten halua, haluatko sitä myyntiä vai ette sitten halua. Kaikella on hintansa. Suora puhe kuulisi tässä kiertoilmaisujen luvatussa maassa monta kertaa aika mukavasti. Ja sitten viimeisenä vielä pieni ero tuohon äskeiseen. Nyt mä väitän, että me todistetaan, että menetät 1 000 000 euroa vuodessa. Tämä on ylivoimaisesti paras lupaus, mitä mä pystyn kuvittelemaan, koska tässä on nyt se menettäminen mukana, joka sattuu. Tässä on tämä konkreettia, tämä 1 000 000 euroa. Ja sitten tämä vielä, että me väitämme, että me todistetaan tämä asia niin, että pystyt pitämään päätä puskassa. Eli hierotaan se ongelma asiakkaan naamaa sillä tavalla, että sitä ei voi millään enää väistää. Jolloin päästään tilanteeseen, että aika luontevaa myydä lääkettä, kun tauti on selvillä. Muutenhan se on aika vaikeaa. No niin, siinä oli oikeastaan niin lupauksia. Jos pitäisikö mennä tästä nyt sitten käytännön esimerkkiin, että ruvetaan vetämään tämä konkreettiaksi sitä asiaa. Joo, itse asiassa mennään ilman muuta. Tässä välissä niin muutama onkin siellä jo innokkaasti huomannut, eli tahtuun tapaan me tarjoamme myös piikkauksen ääntä. Joka kerta tämä on alkanut. Ja nyt niin kuin me on vaihdettu huonettakin tästä johtuen, piikkojen seuraa. Ja koitin soittaa työjohtajalle perään, niin hän on lyönyt liinat kiinni, eli on rokuli päivällä tai jotain, ei maha nyt. Koitamme kestää. Nyt sellainen, jos tässä vaiheessa ilmenee jotain kysymyksiä, nyt olisi erittäin luonteva hetki ottaa kysymyksiä. Saa heittää muutenkin, mutta jos on joku sellainen kysymys ennen kuin mennään noihin case-esimerkkeihin, niin laittakaa, tulee eritoten, jos haluatte nyt ottaa yhteyden tähän, eli että jutellaan. Katsotaan, tuleeko siitä, jos ei tule, niin sitten siirrymme suoraan seuraavaan. Eli tehdään niin, että siirrytään suoraan seuraavaan vaiheeseen, eli case-esimerkkeihin, ja nämä on nyt sellaisia, että näihin halutaan tietenkin sitten myös omistaja mukaan, jos sattuu siellä olemaan, niin otetaan ensimmäinen. No niin. Miten te muuten äänätte tuon nimen? Polyquality. Okei. Tämä nyt ei kuulu sinänsä hirveästi asiaan, mutta että hyvä nimi on tietysti aina ollut. Kati olisi. No niin, Kati on siellä. Otetaan. Kati on yrittäjä tässä liiketiedoksen. Kati, nostatko käden ylös, niin löytyy nopeammin tuolta ryhmän seasta sitten. No niin, siellä se taisi heilahtaakin. Nyt kun ala vaan käymään, niin mä etin Katin. Joo, nyt kun me käydään läpi näitä esimerkkejä, niin koittakaa nyt sitten kaikki kestää tavallaan tämä, että toki näissä on, niin kuin tässäkin tapauksessa esimerkiksi visuaalisesti kauhean kaunis verkkosivu ja näin, mutta mehän nyt ei pohdita tätä tässä, mikä näissä on hyvin, vaan me pohditaan sitä varmaan paljon enemmän, että mitä näille voisi sitten ehkä sitten tehdä. Ja nyt sitten kun katselin näitä esimerkkejä läpi, meillä oli muistaakseni 5 erilaista tässä nyt näitä näytteitä, jotka saatiin etukäteen. Niin mä tein sen sillä tavalla, kun normaali asiakaskin sen tekee, eli miten. Niin. Kuuluuko Kati? No niin, tänne ainakin kuuluu hyvin. Jotain niin kuuluu jo. No niin, terve Kati. Ootko linjoilla? Kyllä, ja kiitos, että valitsitte minut. No niin, mahtavaa. Joo, mä ajattelin, että Kati on sinänsä tuttu mulle, mutta hän on istunut mun koulutukseni varmaan useampaankin kertaa. Mä tunnistin heti kasvoista, kun
kun näin yrittäjän kuvan täällä verkkosivuilla. Mutta mitä mä olin nyt sanomassa tässä äsken, niin oli se, että mitä se tyypillinen asiakas nyt sitten tämmöisiä verkkosivuja vaikkapa katsoo. Ja mun mielestä muuten sinänsä on ihan hyvä, että me katsotaan näiden verkkosivujen kautta, koska tämähän se nyt käytännössä kuitenkin kauhean usein se ensimmäinen kontakti on tavalla tai toisella, niin tänne sitä pitäisi niin päätyä ja täältä pitäisi lähteä eteenpäin. Ja mitä te nyt sanotte äijät siinä, että mitäs tämmöistä pitäisi nyt sitten silmäillä, jos simuloidaan asiakasta? No itse ensimmäisenä mä katson aina verkkosivusta, niin että ymmärränkö minä, mistä on kysymys heti, kun mä tuun siihen verkkosivulle. No niin. Ja toinen, mitä itse katson aina, että mitä tämä maksaa. Ne on ne kaksi asiaa. Joo, mites Jarno? Tietysti mä jonkun tietyn tarpeen takia sinne sivustolle yleensä on tullut ja sen takia mä yleensä haluan heti nähdä, että mitä mulle tarjotaan, vastataanko siihen kysymykseen, mikä mulla oli. Totta kai vähän riippuen, mitä kautta mä oon tullut. Olis mä tullut Googlesta, jostain sosiaalisesta mediasta tai ihan vaan etsimällä jotain, mitä mä oon aikaisemmin kuullut. Eli oikeastaan, eikö niin, että jos mä suomennan sun näkövinkkelisin, niin että onko tämä minua varten? Juuri näin. Se on se kysymys. Mitä sä, Kati, muuten, niin mitä sä itse ajattelet, missä vaiheessa nämä sun sivut on? Nämä on nyt ensimmäiset ammattilaisen tekemät sivut. Aikaisemmat oli mun ihan itse tekemiä, että on nämä ainakin huomattavasti paremmat, mutta aina voi parantaa. Joo, siis tästä mä olen ihan samaa mieltä. Tähän siis kanadalaistahan tutki aikanaan, että kauanko sillä ihmisellä menee arvioida web-sivujen laatu. Niin siis ihan tämmöinen, että miltä ne näyttää. Voisiko tuosta ostaa, onko se ammattimaisen näköistä, niin edelleen. Niin sehän on 50 millisekuntia. Eli se on 20 sekuntia. Ja silloin se ihminen on sen mielikuvan rakentanut. Ja sehän siis tarkoittaa sitä, että ei hän ehdi edes lukea, mitä niillä sivuilla sanotaan, vaan se on tavallaan se mielikuva syntyy ihan vaan tämän ilmeen perusteella. Ja sullahan tämä on nyt kunnossa. Että tämä on ihan älyttömän siisti. Mä katsoin myös kännykällä, sehän toimii sielläkin. Sulla on mobiiliversio, eikö niin tästä erikseen? No, mulla on todella hyvä ammattilainen tekemässä. Kyllä. Sieltä on kyllä oma. Että siitä ei voi syyttää muuta kuin itteensä, mutta mutta se on asiakkaaksi. Mutta tavallaan niin perushomma hienosti hoidettu ja kyllä mun mielestä muutenkin niin olet esimerkillinen, että olet ymmärtänyt ottaa sen ammattilaisen tekemään. Mä nyt tässä nyt yritä mitään web-pajaa kaupata kellekään sen enempää, mutta on se nyt hyvänä aika selvä, että suurin osa yrittäjistä ei ymmärrä tuon taivaallista siitä, että miten ne saisi ne esimerkiksi näyttämään fiksulta ne sivunsa, vaikka sisältöä. Kato Jari, sun koulutuksessa käyminen kannattaa. Kyllä, totta kai. No niin, mutta sitten se, jos me nyt otetaan näiden isäntienikin kysymykset tavallaan tässä näin, että mitä se maksaa ja mikä se olisi se sun toinen. Eli mitä sieltä saa ja mitä se maksaa? Ensin vaikka, mitä sieltä nyt löytyy, sitten Jarnolla oli vielä tämä, että onko mä nyt edes oikeassa paikassa? Yhteystiedot on kaikkein tärkein siinä vaiheessa, kun edetään. Se on totta, ja senkin osaa moni jemmata. No sullahan Kati nämä kaikki kunnossa, eikö niin onko? Mielestäni on. Okei. Yhteystietoja olen monta kertaa etsinyt ja luopunut toivottomana urakasta. Joo. Monelta muilta sivulta niitä ei löydy. Kyllä. Nyt kaikki näkee tuosta kuvasta sinänsä osoitteenkin, että jos haluatte mennä katsomaan niitä Katin sivuja, tuolla yläreunassa näkyy se, eli polyquality.fi. Joo. Mutta jos nyt mennään sitten siihen todetaan nyt, että perusasiat on hyvin, yhteystietoja löytyy ja ilme on kunnossa ja vielä mobiilipuolikin on mietitty sillä tavalla, että kännykälläkin tämä homma hoituu, niin tässä on niin perusjutut monet jo mallikansa. Mutta nyt siitä tuotteesta ja näkövinkkeistä. Niin nyt tässä meidän mallisivulla niin näkyy tässä näin, tämä on valittu jo, tämä ei ole etusivu, tässä lukee, että palvelut. Ja nyt jos mä tuijotan tätä, niin mun on ihan hirveän vaikea löytää tästä, mitkä ne palvelut on. Eikö vaan? Mä katsoin ihan samaa jo, että konkreettia puuttuu. No, toki sä Kati täällä kerrot sitten, että sä oot kirjoittanut paljon ja sullahan on niinku maailman paras koulutus, eli DI-koulutus. Kive Otaniemestä. Joo, ja otan nyt siitä ei koulutus parane ihmisellä tietenkään. Siitä on apua. Mutta sitten, että jos me nyt tuotteesta ja näkövinkkelistä ruvetaan sitten tsekkaamaan vaan tätä asiaa, niin nyt kysymys kuuluu heti, että no mikä se lupaus on sulla? Vaikkapa, onko sulla jotain tuotteita jossakin?
minkä nimisiä ne... Ne on tuolla työnäytteissä. Niin, no mä katselin kyllä sinnekin, mutta nyt tietysti semmoinen kanssa pitää tässä heti sanoa, että kun mä kysyin vähän, että mitä nämä herrat katsoo sieltä sivuilta, niin kun katselen tämmöisen, niin mä teen ihan tahallaan, että mä oon ihan helvetin laiska. Mä katson 1-2 sivua, ja jos ei siellä sitten siitä valjeta, niin se on sitten siinä. Sen jälkeen se loppuukin se katselu. Ja mä kyllä katsoin niitä työnäytteitäkin tässä tapauksessa, mutta en olisi välttämättä edennyt tämän palvelut-sivun jälkeen yhtään mihinkään. Mä oon jäänyt tähän näitä. Okei, toi on hyvä pointti. Ei näytä nyt oikein löytyvän. Mä näytän tänään myöhemmin tässä, että yksi näistä 5 on sitten sillä lailla aika pitkällä tässä asiassa, että siellä oli taas hirveän helppo hahmottaa, että minkälaisia asioita tämä kyseinen yrittäjä on sitten toiminnassa. Tomilla ei ole mielessä. Joo, mä itse huomaan semmoinen nopea, ehkä ei välttämättä edes kehityskohta, mutta tuohon voisi lisätä, kun mä mainitsin tuossa epäreilusti, ehkä vähän konkreettia puuttuu, niin yksi semmoinen helppo tapa on lisätä ihan konkreettisia kysymyksiä, jotka auttaa niin kuin nostamaan sen hyödyn, mitä se asiakas saa. Et koukuttaa tuohon niin kuin kysymyksellä tai sitten tarjoamalla heti siihen alkuun, että mikä se on, mikä se lopputulema ikään on. Et kukaanhan ei osta työtä työn vuoksi, vaan että mitä tavallaan lopputulema tulee. Et mikä se hyöty on, ei lopputulema siis. Tuo oli tosi hyvä pointti. Koska mä oon niitä kirjoittanut paljon, mutta kysymys on, että miksi ei ne ole tässä, missä ne kuuluisi olla. Joo. Kyllä sulla sinänsä on jo tämä näkökulma esimerkiksi tällä sivulla aika lähellä sitä, että sä oot ehkä jo onnistunut pikkusen luopumaan siitä, että minä täällä sitä ja tätä. Ja olet ruvennut puhumaan sitä, mitä se asiakas voisi niin kuin sieltä saada. Mutta nyt ihan semmoinen niin kuin kaikille kuulijoille semmoiseksi vinkiksi tämäkin, että kun sä sanoit hyvin onnistunut projekti ja tyytyväinen asiakas. Kauhean monesti muuten ihmiset puhuu verkkosivuillaan niistä asiakkaista ikään kuin jostain kolmannesta osapuolesta. Ja nyt kun ajattelet, että siinä on joku tuijottamassa niitä sivuja, ja sitten hän lukee sieltä asiakkaat sitä ja tätä, niin hän aina väkisinkin miettii, että siis puhutaanko minusta vai jostain ihan muista ihmisistä. Eli sillä lailla mä sitten myöskin kääntäisin aina jopa, jos nyt tämmöiseenkin yksityiskohtaan mennään, nyt puhutteluksikin myös sillä, että siellä puhutaan sinulle. Koska jokuhan sitä... Jos puhutaan asiakkaasta, niin sen pitäisi olla silloin asiakkaasi. Niin, no sitten just... Silloin se aukesi. Joo, se on ihan totta. Se on ihan hyvä pointti myös, että sitten käännetään se sitten vaikka siihen. Mutta se, että nythän nämä pitäisi kirjoittaa sillä tavalla, kuin ihminen puhuisi toiselle. Tämä nyt tämmöistä ehkä niin viestintänäkövinkkelistä, mutta nyt jos palataan siihen tuotteistamiseen. Mitkä olisi hyvän lupausvaiheen elementit? Kati tietää nämä ihan hyvin, nyt se joutuu vähän konkretisoimaan tämän jälkeen sitten. Joo, eli tosi hyviä pointteja. Se ykkönen on se törkeä lupaus, mikä se on. Tässä ei nyt ehkä ihan sitä ole. Sitten sen kaveriksi kannattaa miettiä usein takuu. No sulla on takuusta täällä mainittu, se on hyvä juttu. Ja sulla on vielä tämä reipas rahat takaisin takuu. Sekin on myönteistä. Erittäin harva edelleenkään uskaltaa sitä antaa, vaikka se tuntuisi, että se olisi oikeastaan semmoinen ihan luonteva lähtökohta ihan missä tahansa bisneksessä. Jos ei se homma toiminut, niin mitä helkkaria sitten joku vielä maksaakin pitäisi. No, eli se on, että jos näistä 2 ensimmäistä, niin sieltä löytyy niin 1 piste tavallaan, täydellinen takuu on kunnossa. Tai takuupykälä on kunnossa. No sitten 3. olisi ehkä sitten selkeä sisältö, eli nyt sitten, että miten kuvaat ne tuotteet. No se on tässä näin se juttu, mikä ehkä pitäisi, tai kaipaisi eniten remppaa. Sä voisit kuvata tässä nyt konkreettisesti niitä sun vaikka 3 tärkeintä palvelua, mitä sä niille asiakkaille. Siinä on alansivut asiakasreferenssit ja lokalisoinnit, niissä on ihan hinnatkin ilmoitettu. No niin, mutta hyvä, sieltä löytyy sitten aikana, jos asiakas sinne asti ehtii. Joo, mutta se on pointti, että jos ei se mene sinne asti, niin se ei paljon lämmitä. Niin. Ja sitten oliko se muuten niin, että sulla tämä etusivu oli semmoinen, siinä oli mustaa suurimmaksi osaksi. Katsotaan täältä näin ihan se auki, miltä se niin näytti. Uusi näkökulma viestintään voi lisää. Niin, piti vaan sanoa sitä, että nyt se ammattilainen on taas tässä siinä mielessä sortunut, että se on tehnyt tämmöisen tavallaan ihan turhan sivun. Sulle etusivu. Okay. Joka on siis visuaalisesti kyllä kaunis,
mutta siinä on loppujen lopuksi hirveän vähän mitään hyödyllistä ehkä. Voisiko tässä mennä suoraan asiaan heti siinä, niin se on se kysymys. Ja ihan tuommoinen käytännön juttu, näet varmaan omasta analytiikasta ton, ainakin sitä kannattaa seurata. Siis näin AB-testejä aika paljonkin pyörittäneenä, niin, ja itse asiassa mä oon sitä mieltä, että se ei toimi, nuo isot sliderit, mutta kyllä tämä on ihan semmoinen kansainvälinen näkemys, että ihan nyt tässä viimeisimmissä konferensseissa siellä uskalletaan jopa aika jo suureen ääneen yleistää se, että nämä sliderit ei vaan toimi. Että jokainen, jolla tuommoinen slideri on, niin kannattaa sitä ainakin vakoilla vähän, että tuottaako se konversio vai ei. Et Jarnolla on vielä tuohon. Nythän nämä äijät rupesivat mongertaan. Suomennetaan kohta tämä sitten, mitä tässä. Suomennetaan kohta. Täytyy muistaa se, että tämä ei ole semmoinen sivusto, mihin tullaan ihan noin vaan vahingossa, vaan kyllä tänne tullaan hakemaan tietyn tyyppistä palvelua. Milloin tämä tämmöisten isojen slidereiden mahdollinen negatiivinen efekti ei ole niin iso. Ja täytyy muistaa myös tietty tyyli. Totta kai. No niin, täällähän päästään jo ihan niin pohtimaan linjauksia. Slidereillahan siis tarkoitetaan tämmöistä, niin kuin tässä tapauksessa Katin sivuilla pyörii 3 erilaista isoa kuvaa, tuossa automaattisesti vaihtaa. Mutta otsikothan on ihan hyvät, siellä puhutaan viestinnästä ja muusta, että sitä sen näkee heti. Mutta nyt niin kuin Tomi tuossa sanoi, että hakukone ei tältä sivulta löydä kauheasti mitään. Että jos sillä pitäisi sillä pääsivulla olla se hyvät hakusanat ja muut, niin niitä tuskin tästä ihan hirveästi löytyy. Se on ehkä se vesni. Joo, ja sitten, että ihmiset ei hirveästi noista tykkää klikkailla. Mutta mennäänkö seuraavaan keissiin? Meillä on useampi. Suuret kiitokset. Mennään vaan. Ja sitten hei vielä, semmoinen vaan tähän lopuksi, että sitten tietysti se hinta pitäisi jossakin löytyä. Ja nyt, ja nyt jos sulla pitäisi olla hintoja, niin se vaan pakottaisikin jo tekemään jotain esimerkkejä niistä sun palvelusta, mitä sä aiot asiakkaalle toimia. No siis referenssissä ja lokalisoinnissa on ihan selvät hinnat olemassa. Se on hyvä laittaa tähänkin. Tämä on ollut tyypillisen asiakkaan tapaan niin laiska, että mä en löytänyt niitä, mutta sitten siinä mielessä on. Ja lisään ne itse asiassa Kati tonne ylävalikkoon, että hinnat. Se olisi huomioon. Joo. Mutta niin kuin sanottu, on hyvä. Ylikään näköiset sivut ja toimivat ja muuta, että sulla ei ole siis lainkaan niin isoja murheita tämän kuvion kanssa kuin monella muulla. Okei. Hei, kiitos. Suuret kiitokset. Tämä oli todella hyvää palautetta. Okei, kiitti hei. Ja moi. Kiitti, moi. No niin, ja sitten seuraava, oliko me, katsotaan seuraava, eli Teemu Viitaniemi, löytyykö turvata vielä paikalta? Niin otetaan tuolta. Teemu, kysymysmerkki päälle vaan, niin löydyt sieltä. Jaha. Äskenhän oli, mutta nyt lähti kyllä karkuun just, vai onko Teemu vielä siellä? Teitä on sen verran monta, että on. No niin, otetaan. Terve Teemu, kuuluuko? Terve, kuuluu. Terve kaikille. No niin, terve. Ja muistutuksena tähän nyt kaikille muillekin, että heittäkää vaan kysymyksiä ja huomioita sinne kysymysruutuun, niin niitä moderoidaan tähän samaan. Mutta mennään tähän, turvataan nyt. Mitäs jos tässäkin tapauksessa Teemulta kysyttäisiin ensiksi, mitäs mieltä sä olet verkkosivustasi itse, eli missä vaiheessa nämä sun Vaiheessa on. Kaikillahan nyt esimerkiksi vaiheessa aina se on tulossa tai menossa remontti, mutta kerros vähän, että mitä sä itse pohdit? No tähän liittyy tähän turvata nettisivuihin tietysti meidän palveluverkostot, jälleenmyyntiverkostot myöskin, että näiden symbioosi sitten, että miten näistä kerrottaisiin ja miten tämä tuotteistaisi sitten sinne loppuasiakkaille niin kuin selkeäksi, että pientä epäselvyyttä on olemassa. Nythän me ollaan tässä etusivulla, eikö niin, tässä sivustossa? Yes. Tämä kuva on etusivusta. Joo, niin mä vaan, nyt tämäkin sitten kaikille niin painakaa mieleen tämä asia, että pohtikaa tätä, että kenestä tässä puhutaan tällaista.
Mitäs nyt sanotte vaikka isännät tässä näin, jos siinä lukee turvataan Tässä puhutaan osakeyhtiö Turvata Oy AB:sta. Niin, eli siinä ei ole pelkästään, että se näkökulma on nyt se, että me ja minä. Siis tämmöinen, kauhean useinhan se siis luonnostaan tulee, kun ihmisten sanoo, että no kerro nyt siellä sivuille, että mitä se teet. No sitten siellä täytyy kirjoittaa, mitä se mun firma tekee. Mutta todellisuudessahan ihmiset ei ole kiinnostuneita paskan vertaa siitä, vaan ne on kiinnostuneita itsestään aina kaikkein eniten. Ja se Jarnon kysymys tässä aikaisemmin, että olenko minä edes oikeassa paikassa, löytyisikö täältä jotain juuri minulle, niin se ei tämmöiseltä sivulta yleensä kauhean helposti aukea. Sitten toinen juttu, että tässä on kauheasti tekstiä, niin se saattaa olla, että se hakukoneen näkövinkkelistä kyllä sisältää paljon hyviä hakusanoja. Näin äkkiä johtuen. Mutta sitten se on ihan selvä, että kukaan ei jaksa lukea. Ja sitten kun siellä puhutaan iso-sertifioinneista ja siitä, että me ollaan laadukkaita ja kaikkea muuta tällaista, niin tämäkin on vähän sillä lailla sellainen hankala juttu. Kukaan ei oleta, että kukaan on laaduton. Niin sitä on niin ihan oikeastaan turha jauhaa siitä asiasta. Sitten toinen juttu, mikä pistää tuossa etusivulla aika nopeasti silmään, on, että se kirjoitustyyli on ikään kuin se olisi niin kuin kirjoitettu jopa ehkä sisäisenkin käyttöön. Tai kaupparekisterille. Niin, liiketoimintasuunnitelmaan tai vastaavaa. Tämä ei ole siis millään tavalla mouhoamista, vaan lähinnä niin nostatus siihen, että... Yritätkö sä että video? No täällä nyt vähän nostetaan kritiikkiä, mutta siis yksinkertaisesti, eli jos ajatellaan tätä vaikka nyt esimerkkinä, että olisi Stockmann, niin kun ihminen tulee Stockmannin etusivulle, niin hän haluaa nähdä ne tuotteet. Hän haluaa nähdä, että miksi mä ostaisin täältä mitään. Että tässä keskitytään nyt niin kuin enemmän puhumaan yrityksestä. Tähän sä nyt tässä vähän, me vedetään nyt sua vähän kölialta, mutta mieti semmoista Nielsen nimisen jenkkikäytettävyyskonsultin näkövinkkeli. Hän puhui tämmöistä tagline bluesista aikanaan. Hän sanoi, että on aivan turha sanoa verkkosivuille, että me ollaan laadukas ja niin kuin tuossa heti ensimmäiseksi johtava. Ja sitten en tiedä onko siellä, mutta mä voin listata muitakin näitä adjektiiveja. Luotettava, edelläkävijä, sitten innovatiivinen ja niin edelleen. Niin edelleen. Tämmöinen lista löytyy kauhean usein yritysten verkkosivuilta. Ja tässäkin on monta näistä sanoista. Mitä Nielsen vaan sanoo, että kun yksikään yritys ei koskaan kirjoita, että me ollaan tämmöinen loserifirma ja perässä hiihtäjä ja tehdään huonoa laatua ja asiakaslähtöisyys tarkoittaa meidän, että asiakkaat vaan lähtee, niin silloin se tarkoittaa, että kaikki nämä adjektiivit on itsestäänselvyyksiä. Niiden informaatioarvo on 0. Ne on itse asiassa vain asiakkaan älyn halveksimista ja kaistaleveyden haaskaamista tässä maailmankaikkeudessa. Siitä vaan kuluu turhaa sähköä, kun niitä kirjaimia tuonne webin printtaa tai julkaisee. Et siinä mielessä niin tässä olisi niin paljon siinä mielessä tämmöistä konkreettista siivottavaa. Ja sitten sulla on täällä näin, tuossa Tomi otti esiin, niin täältä sitten vähän syvemmältä niin sivu, jossa on konkreettisia tuotteita ihan niin kuin tämä Stockmann esimerkin mukaisesti. Niin hyvä kysymys, että pitäisikö nämä niin lävähtää silmille heti jo ensimmäisellä sivulla. Juuri näin. Jos lyhykäisyydestä ottaisi semmoisia niin kuin nopeita, millä pääsisi eteenpäin, mitkä itse asiassa on jo erittäin hyvässä kunnossa. Esimerkiksi nämä tuoteesittelysivu, niin täältähän löytyy kaikki, mitä haluat. Eli jos sen toisi eteen, etusivulle olisi hyvä tarkentaa niin kuin se palvelu tai arvolupaus, eli mitä me tehdään ja miksi sun pitäisi, tai miksi me ollaan hyviä, ja sitten vielä se, että miksi tavallaan asiakkaan pitäisi luottaa teihin. Eli yksinkertaisesti vaan kerrottaisiin, mitä varten tämä sivu on olemassa, ja heti tuotteisiin, niin varmasti käyttökokemus paranisi ihan saman tien. Semmoinen yllättävä juttu, jota tältä sivulta jäin pohtimaan, ja mulla ei ole siihen mitään oikeaa vastausta. Vissiä vastausta en tiedä, mutta tämä sivusto näyttää oikeasti ahdistavalta ja pelottavalta. Minkä takia? No siinä on tietysti punainen, joka on niin hälytysväri. Sitten nämä lieskat lyö tuolla jo niitä persuska kuumottaa. Tässä katseleekin tätä. Ja
Ja sitten siellä on vielä näissä, no okei, siinä nyt on totta kai niin savusukeltajien vermeet päällä tuolla kuvissa, mutta ei siitä kauas puutu, kun se tulee sellainen mielikuva, että on vielä jotain tarttuva tautikin tässä niin kuin päällä. Eli ymmärrätte hyvin semmoinen, niin kuin, kun se saattaa olla hirveän hyödyllistä, että asiakkaalle konkretisoidaan ongelma. Ja sitähän tämä sivu tietysti niin kuin tekee hyvin niin kuin vahvasti. Mutta sitten toisaalta niin sitä kannattaa vähän miettiä, että mä tiedän tuolta esimerkiksi vakuutusbisneksistä joskus aikana suorakampanjata sinne tehneenä, että ihmiset on hirveän helppo saada aivan lukkoon tämmöisellä pelottelulla. Että ne ei uskalla tehdä enää yhtään mitään. Tässäkin vähän tulee mieleen, että tässä olla enemmän niitä ratkaisuja kuin tätä ahdistusta. Mulla tulee oikeastaan tässä nyt 2 asiaa mieleen nimenomaan tähän, mitä Jari just sanoit. Eli nyt ehkä puhutaan palovaarallisuudesta, kun pitäisi puhua paloturvallisuudesta. Jos ajatellaan mielikuvia, mitä herätetään punaisen väreillä ja tulella. Kun ehkä voisi ajatella myös sitä, että kun ihminen tulee tämmöiselle sivustolle, missä haetaan ehkä turvaa, niin pitäisikö siitä ehkä enemmän myös puhua siellä? Teillä on itse asiassa, Teemu, sitten tuolla turvanasi.fi-sivusto, joka on siis sitten taas ketjun sivusto, niin siellä teillä on hyvin sanottu se, että niin kuin nopea alkusammutus on tehokkain tapa sammuttaa tulipalo. Ja sitten seuraavana lauseena muistaakseni tulee jotenkin, mutta paras tapa on ehkäistä tulipaloa syttymästä. Niin kuin tässä kohtaa ehkä keskittyy siihen, että miten me, tietysti totta kai, että myytte tuotteita, joilla sit oikeasti sammutetaan, mutta ehkä henkisesti keskittyisi enemmän siihen, että jo se läsnäolo ja tuotteiden hankkiminen, paikalleen asentaminen auttaisi siihen ehkäisemään. Tässähän tulee ihan luova olo. Mä mietin, että jos pitäisi jotain Teemulle slogania miettiä, niin sitähän voisi lähteä siitä, että palokunta on 3. paras vaihtoehto. Toiseksi paras vaihtoehto on se alkusammutus. Vaikka kaikkein paras vaihtoehto on se, että ei sitä tulipaloa koskaan syttykään. Että jotenkin lähtee jopa näin rakentamaan se myyntipuhe. Se olisi aika hauska. Itse asiassa hyvä. Tosi. Miltä Teemu nämä kommentit kuulostaa? Eikä me oltu liian raskaita? Ei, ihan hyvä ja pana korvan taakse. Tietysti tässä nämä turvatan sivut on se kohderyhmä, on ne ammattilaiset, jotka aika syvällä on jo näissä liekkihommissa. Joo, se on tietysti totta. Tässäkin voisi, näin kun tämmöisenä maallikkona katselin tätä, siis en ole mitenkään ammattilainen, niin tullaan taas siihen Jarnon kommenttiin, että pitäisikö tästäkin heti sanoa, että tyyliin, että oletko sammutusalan ammattilainen, meitä löytyy sitä ja tätä juuri näin sun tarpeisiin. Se tulisi heti ensimmäisenä selväksi, kenelle tämä on tarkoitettu. Ja sitten tavalliset sukan kuluttajat, niin ulos täältä ei ole mitään asiaa. Niin, ja itse asiassa mä pidän erittäin paljon tuosta turvata nimestä. Koska siinä kerrotaan itse asiassa nimessä jo heti se, mitä pitäisi tässä myydä. Eli sitä turvaamista. Että se on niin kuin erinomainen toi brändi, että jos siihen vaan lisää on tahto, tarkoitus turvata, niin vielä niin kuin selkeä sanaisemmin. Et hyvä nyrkkisääntö tällaiseen, kun halutaan viestiä selkeästi, niin mä aina sanon sitä, että kirjoita sillä tavalla tai puhu mulle sillä tavalla, että mun 4-vuotias tytärkin ymmärtää sen. Tosi hän on nyt 5, mutta joka tapauksessa periaate käy selväksi. Okei. Ette varmaan mennä eteenpäin. Joo, me voitaisiin mennä eteenpäin. Oliko Teemu tässä aiheita, jotka helpotti eteenpäin? Kyllä, näistä on hyvä lähteä eteenpäin. Kiitoksia. No niin, huippuhomma. Kiitti. Kiitos. No niin, kukas meillä on seuraavaksi? Meillä on seuraavaksi lukumummit ja vaarit. Onko kukaan sieltä paikalla nyt? Nyt en muistakaan, kenen henkilön tämä oli. Onko lukumummit, vaarit paikalla? Mikäli tulee, niin sitten otetaan, mutta nyt näyttäisi siltä, että
Ei ole. Ei kun hetkinen, Hanna Pöyliö. Täällä ollaan. Otetaan Hanna vielä. No niin. Hetkinen, nostapa kysymysmerkki sinne, niin enköhän mä sut täältä löydä. Alassa vaan käymään, niin mä lisään Hannan tonne ihan just. Joo, tässä on nyt vähän erilainen sitten näkövinkki. Tämähän on tämmöinen... Terve Hanna. Moi, kuuluuko? No niin, sä voisitkin Hanna itse sanoa, mitkä teidän kohdeasiat? No niin, eli meidän kohdeasiakkaat on ehkä vähän erityyppiset, eli me ollaan Raha-automaattiyhdistyksen rahoittama hanke, joka haluaa tavoittaa sekä senioreita että oppilaita tämmöisen yleisen hyvän äärelle. Joo. Eli meillä on mummeja ja vaareja, jotka käy kouluilla lukemassa tukea tarvitsevien lasten kanssa koulupäivän aikana. Ja toiminta on kaikille osapuolille täysin ilmaista. Joo, mutta jos sun nyt pitäisi asiakasryhmä, joka tässä sitten on. Anteeksi, kuuluu vähän huonosti, mutta jos kysyt asiakasryhmästä, niin se on sekä oppilaat että seniorit, molemmat. Okei. Onko se näin, että on ihan oikeasti vanhempi? Kuuluu tosi huonosti ilmeisesti Tomin ääni. Nyt on semmoinen homma, että musta tuntuu, että on mikki päällä siellä, ja se päällä siellä hän. Sä oot varmaan laittanut hiljemmälle. Onko sulla jotain korvakuulokkeita? Joo, on. Mäpäs pistän. Uusi yritys. Niin, mun piti sulta kysyä, että onko se oikeasti sitten oppilaan sijaan se kohdeasiakas, niin onko se oppilaan vanhemmat? Ei, vanhempia tämä toiminta ei sinällänsä kosketa ollenkaan, eli tämä on koulupäivän aikana tapahtuvaa toimintaa. Että periaatteessa opettajat on sitten, jos ajatellaan, että se ei ole se oppilas se kohde, niin se on sitten opettajat. No niin, mutta sitä mä haen takaa, että mun on ihan hirveän vaikea kuvitella, että se olisi se pieni lapsi se kohde loppujen lopuksi. Niin. Siinä sitten niin kuin uhri, jos näin sanoisi, tai mukana siinä palvelussa, mutta sitä siis miksi mä tätä kysyn? Mä jäin vasta hakemaan sitä, että taas tähän Jarnon oleelliseen kysymykseen tullaan, että kenelle tämä on oikeasti tarkoitettu. Eli kenen pitäisi olla se, joka ottaa kopin tästä hommasta ja masinoi tämän kuvion vaikkapa sillä koululla käyntiin. Niin eikö se ole sitten, jos ei se ole sinne vanhemmat, niin se on sitten se opettaja, niin kuin sanoin. No ei itse asiassa, vaan itse asiassa se on sitten järjestöt. Eli tämä toiminta on tehty myös opettajille mahdollisimman helpoksi niin, että meillä olisi järjestöyhteistyökumppaneita, jotka organisoi niin, että opettajaa tämä kuormittaa mahdollisimman vähän. Okei. No niin. No mutta huomaatko mun hämminkini tässä asiassa? Kyllä, huomaan. Kyllä. Tämä on nimenomaan se meidän ongelma. Joo, eli pitäisikö sinun nyt ruveta juttelemaan sitten sille, siis tavallaan tässä on nyt hyvä kysymys se, että ensinnäkin, kuten tuotteistusprojekteissa usein ensimmäisiä kysymyksiä on se, että me mietitään, että kuka ei ole se asiakas. Joo. Ja nyt esimerkiksi tässä tapauksessa me todettiin, että se ei ole se lapsi se asiakas. Vaikka sitä saataisiin ensin ajatella niin. Et sä sille 7-vuotiaalle tai 8-vuotiaalle tai 10-vuotiaalle vekaralle ole tätä kauppaa. Äänitus jotain. Ei se tätä pohtimassa. Et siinä mielessä niin nyt se ensimmäinen homma tällä sivusta oli se, että me pitkään hae, että kenelle tämä on tarkoitettu tämä juttu. Ja se ei mulle ihan hirveän helposti näköjään selvinnyt, koska mä joudun sitä tässäkin vielä niin arvomaan. Niin se voisi olla semmoinen, että jos hirveän lyhyesti tässä menisi, niin sulla on hyvin kuvattu tämä varsinainen palvelun pointti, ja se onkin tietenkin mukavan selkeä, että hauska nähdä, että joku joskus ymmärtää rajata jonkun palvelun tällä tavalla yksinkertaisesti. Se on mahtavaa, koska asiantuntijoilla on aina taipumus tehdä liian hienoa ja semmoista rönsyilevää tästä puuhasta. Mutta sitten tosiaan niin se näkökulma saattaisi jo sillä hirveästi parantua, että ne alkaisit puhua sille tärkeimmälle asiakasryhmälle suoraan tässä. Ja sitten nämä tämmöiset, mitä tämä palvelu sisältää ja muuta, niitä voisi sitten jemata ehkä vähän niin kuin, ei nyt kauas taakse, mutta vähän sitä taka-alalle kuitenkin. Joo. Jarnolla on jotain tähän vielä kommentoida. Aina. Nyt se, mikä pitää heti sanoa, niin on, että hienot kuvat.
Ja se tarkoittaa silloin sitä, että sisältöön muokkaamalla päästään aika pitkälle. Ja nyt mä voisin semmoisen nopean pienen vinkin antaa, että miettikö, teillä on aika selkeä kohderyhmä kuitenkin tähän palveluun, niin miettikää, mistä ne ihmiset alun perin tulee sinne sivustolle ja sen kautta, minkä takia niiden pitäisi lähteä jotain tiettyä reittiä pitkin pois sieltä. Eli ne tulee, mitä niille pitää tarjota, jotta ne tekevät jotain siellä palvelussa. Onko se tekeminen sitten yhteydenotto, onko se lomakkeen kautta, halutaanko, että ne soittaa teille. Niin tällä tavalla te pystytte aika helposti hahmottamaan, että minkälaista sisältöä teidän pitäisi tarjota sille ihmiselle, että se tekisi sen asian, mitä te haluatte sen tekemään. Ymmärsitkö? Kyllä, erittäin hyvä. Sanois muuten Hanna, että tämä oli hyvä tämä Jarnon kysymys, että mistä ne tulee, niin mä vaan kysyn vähän toisella tavalla sitä, että miksi ne tulisi tänne teidän sivuille? Mitä hänelle pitää tapahtua, että hän sillä tavalla herkistyy, että hän päättää naputella tämän hakukoneeseen todennäköisesti jotain, eikö niin, ja sitten päätyy tänne teidän sivuille. Mitä hän oikein hakee siellä? No varmaan nykyisellään tuonne sivuille pääsee, että on kuullut kavereilta tai tutuilta lukumummeista ja googlettaa, että no mitä ne on ja miettii, että voisiko täällä mua varten. No. Mutta me ollaan muuttamassa ne sivut sillä tavalla, että sieltä sivuilta löytyy kaikki mahdollinen perehdytysmateriaalista alkaen, että voi lähteä mukaan siihen toimintaan. Okei, eli ne on kuullut joltain kaverilta tästä. Ei tästä muuten vielä sivukysymys. Tuossa on tuo lukumummi-sana tuossa. Joo. Ja kuten Jarno muuten sanoi, niin hyviä kerrankin suomalaisen näköisiä kuvia, että ei ole kuvapankkikuvien näköisiä ollenkaan, mikä on mahtavaa. Niin tuossa lukumummien nurkassa pitäisi olla itse asiassa trademark. Joo, se on se. Mä tässä tämän webinaarin aikana olen tätä ruvennut miettimään, että se olisi ihan ilmeisesti ehdotonta rekisteröidä tämä. Ihan pitäisi tehdä tavaramerkki ihan selvästi. Se näkee heti tästä näin, että siinä olisi teille, koska sä sanoit sen, että se on varmaan se sana, jolla ihmiset sitten osaa oikeasti hakeekin aikanaan. Joo, että sulla on se hyvä tietysti, että tätä tavaramerkkiähän sä olet vakiinnuttanut nyt käytössä, eli ei tätä varmasti kukaan enää ihan helposti pääse nappaamaan, mutta kannattaa laittaa se hakemus sisään. Niin se vaan näyttääkin hyvältä. Se näyttääkin hyvältä. Sä voit alkaa käyttääkin itse asiassa TM siellä, ikään kuin rupeaa vakiinnuttamaan sitä itse. Eli ihan sillä voit aloittaa, ei tarvitse välttämättä maksaa mitään. Tuohon lukumummi-sanaan, mä sitä jonkun verran googlailin lukuvälimummi, lukumummi yhteen, lukeminen mummi. Se on erittäin hyvin indeksoituva sana, ei ole sillä tavalla käytössä. Eli siihen kyllä kannattaa keskittää, että se alkaa elämään, että se tuote kristallisoituu siihen lukumummi. Nyt kaikki me miehet siellä toisessa päässä, tämä on vähän diskriminoivaa, mutta lukuvaari ei ole välttämättä yhtä niin kuin mieleen jäävä kuin lukumummi. Se jotenkin rimmaakin, eli keskity tosissaan siihen niin kuin nimeen. Okei. Älyttömän hyvä idea. Siis sullahan saattaa olla kohta tuommoinen aika arvokas sana hallussa, jos tällä lailla toimit. Saanko lyödä vetoa, että muuten ne lukijat on 80% vähintään niitä mummoja? Meillä on 4 vaaria, 33 mummoa kohti. No niin, eli se oli niin kuin 90% niistä on niitä mummoja. Siinä mielessä, että mitä sen joku muutama hassu vaari siellä miettii, niin se on ihan sama sillä. Kannattaa oikeasti niin kuin keskittyä nyt tuohon. Niin, diskriminoida röyhkeästi, se kyllä voi olla tässä. Ei se haittaa mitään, eihän se tarkoita, etteikö saa olla lukuvaarikin sitten, mutta tosiaan tuosta nyt tämmöinen niin kuin hakukoneen tämmöinen niin kuin kuningastermi tuosta lukumummi-sanasta ilman muuta. Joo. Okei, olisiko se lyhyesti taas? Mä pyydän anteeksi, me joudutaan hirveän pintapuolisesti tässä niin kuin sukaisemaan, kun meillä on rajallinen määrä aikaa. Mutta muutama. Kiitoksia. Kiitoksia itsellesi. Moi. No niin, sitten seuraava on Muksun kirja. Keneltäs Muksun kirja oli? Heitätkö? Se on joku tässä on useampi nostanut nyt kysymykseen sinne. Laittakaa ne kysymykset muuten etukäteen myös sinne kysymyslaatikkoon, että nähdään vähän. Täällä on moni nostanut kysymyksiä, että yritetään pitäytyä ja kunnioittaa ihmisten aikatauluja, niin
Niin onko muksukirjan isi tai äiti paikalla? No jos ei ole, niin sitten mennään suoraan asiaan. Eli... Joo, mulla olisi ollut tästäkin vähän kysyttävää tietysti. Marko Heikkilä löytyy. Hyvä no niin. Marko, otamme sinut ihan just siellä. Eli tervetuloa Marko. Kiitos, kuuluuko hyvin? No niin, kuuluu hyvin. Mun piti sulta kysyä heti ensimmäiseksi, että tarkoittaako tämä semmoista esiopetuksen Wilmaa tämä systeemi? No jos sen haluaa näin sanoa, itse mä oon aina ajatellut, että Wilma on semmoinen niin kuin koulussa käytettävä mutsun kirja, mutta juuri näin. Niin toisinpäin, joo. No niin, hyvä. No niin, mutta ollaan sillä lailla kartalla, että me puhutaan samasta asiasta. Okei. No onko se niin, että se Wilma-systeemi, niin se on sitten niin kuin rajannut hommansa sinne niin kuin alakoulu ykkösluokasta eteenpäin, että siellä on tilaa tämmöiselle palvelulle? Sen alapuolella. Joo, näin on se nähty ja kyllä se näin on. Joo, okei. Nyt tästä sivustosta mä joudun sillä lailla sanomaan, että nyt taas niin kysymys, että kenelle tämä on tarkoitettu. Niin, tämä näyttää mun mielestä tämä sivusto siltä niin kuin taas tehty lapsille. Joo, se on totta. Siis se kohderyhmänä tässä on päiväkodit sekä nykyiset että uudet asiakkaat sekä sitten lasten vanhemmat, jotka palvelua jo käyttävät. Joo. Ja se, että miksi se näyttää siltä, että se olisi kun se olisi lapsille tehty, niin jossain vaiheessa ajattelimme, että haluamme kuitenkin pitää muksun kirjan sellaisena leikkimielisen näköisenä palveluna juurikin sen takia, että se ei näyttäisi tällaiselta ehkä projektihallintatyökalulta. Joo, eikö ymmärrä kyllä sillä sen pointin taas, että sillä ei tästä mitään niin byrokratian kukkastakaan kannata ilmeiltään kehittää. Tuossa on Tomilla joku polttava kommentti selvästi. Itse tuli, kun puhuit tuosta, että kysyttiin, että kenelle tämä tavallaan on, niin seuraava, mitä mä kysyisin, että kuka tämän käytön maksaa? Päiväkodit. Eli päiväkodit on ne, joille me lähetetään laskuja. Jes, ja se oli siis se 2 €, mikä oli pienellä löyty joltain sivulta. Se on ihan totta, ja kun kuuntelin kommentteja aikaisemmin, niin se on vähän ikävästi piilotettu, se täytyy tässä ensitilassa korjata. Joo, siihen kannattaisi ihan semmoinen nopea nosto etusivulle, heti kun ländäät siihen, niin vain 1,99 € per lapsi tai joku tämmöinen, että ymmärretään heti, että okei, tämä on meidän mittakaavassa tai tämä on liian kallis tai mitä tahansa, mutta että puhutaan niin kuin konkretiasta heti. Joo, ja tämä oli nyt sillä hyvä kommentti tai Tomin kysymys, että kuka tässäkin on asiakas. Tämä on muuten hyvä kysymys aina alkuun miettiä, että kenelle tätä nyt ollaan myymässä, ja tässäkin tapauksessa se on se päiväkodin siis vetäjä, tai onko sitten jopa, että se on kouluvirasto, se on oikeastaan se asiakas, vai missä se on. Että sä tiedät varmasti sitten niin sen bisneksen siinä mielessä paremmin, mutta se on niin kuin hardcore business-ammattilainen jossain mielessä, tietysti ehkä virkanainen tai mies siellä käytännössä, mutta jolla on hirveät budjettipaineet. Ja miettii siellä, että miten tätä hommaa pitäisi pyörittää, eikö niin? Tunnen toki asiakaskuntasi paremmin kuin minä, mutta näin tässä nyt vaan ääneen arvelen. Mitäs sanot? Huhuu. Aha, varmaan Marko tippunut nyt pois. Marko linjota. Ei, kun esititkö kysymyksen nyt toi viimeinen, niin en kuullut tuota viimeistä. Joo, eikö sitä, että, niin, että se sun asiakkaasi on varmaan päiväkodin vetäjä tai sitten jopa kouluvirastossa tai kuka sitten päiväkodin vetäjän sitten esinainen tai kukaan. Eli käytännössä kaikki asiakkaat on yksityisiä päiväkoteja, että siellä on joku niin kuin yrittäjäomistaja tai sitten siinä taustalla saattaa olla joku sijoittaja, että julkiselle puolelle ei toistaiseksi olla menty. Ihan siitä syystä, että se on pienelle yritykselle, ne on aika raskaita prosesseja. Okei, joo. Eli silloinhan, jos sulla on yksityiset päiväkodit asiakkaana, niin voisin kuvitella nopeastikin, että silloin itse asiassa vanhemmat on aika merkittävä päätöksentekoyksikön osa. Eli tarkoittaa sitä, että vaikka he eivät päätöstä teekään, heillä on aika iso sanavalta siihen, että otetaanko muksun kirja käyttöön ja käytetäänkö heidän talkoolla keräämiä rahojaan siihen, niin
ehkä aikaisemmistakin esimerkkeistä se käy, eli hinta ja hyödyt heti, ihan vaikka ranskalaisilla viivoilla ja isoon pallukkaan, niin saattaa alkaa huomattavasti niin kuin nopeammin aukeamaan tuo etusivu. Muutenhan tämä on siis aivan niin kuin mahtava esimerkki tuotteistamisesta, yksinkertaisenkin asian tuotteistamisesta. Kyllä, mutta en tiedä, jos enemmän vaikka Jarnon sitten alaa, mutta mä pistäisin tämän ilmeen remonttiin ihan kerta kaikkiaan, että mä tekisin tästä jotenkin ammattimaisemman näköisen tästä sivustosta ja pistäisin vähän semmoista niin kuin tässä ehkä, mistä aloitinkin tämän. Mielikuva on niin vahvasti nyt sellainen, että tämä on tämmöistä puuhastelua. Siis anteeksi nyt, että mä sanon tällä tavalla, mutta mulle tuli semmoinen fiilis tästä näin, että ei millään tavalla niin kuin ammattimaisen näköinen, jota se kuitenkin varmaan se oikea asiakas siellä kaipaisi. Toivottavasti sä et nyt lähde hakemaan köyttäkaupasta, kun mä näin sanon, mutta pakko todeta vaan, niin vahva ensifiilis oli tällainen. Avaatko hieman, siis tämähän on totta kai niin ammattigraafikon tekemähän tämäkin, että en ole tehnyt itse ja säästänyt, mutta niin pystytkö vähän niin vielä konkretisoimaan, että minkä tyyppistä tyyliä itse olisit tässä hakemassa? No Tomilla on tähän selvästi jotain sanottavaa. No mä hyppään ennen kuin tämä muodostuu semmoiseksi meidän akilleen kantapääksi tässä webinaarissa, niin mä en ehkä ihan näin voimakkaasti koe, mutta itsekin koen sen, että silloin kun myydään, kuitenkin aikuinen on se päättävä tekijä, eli sulla on siellä tosi hyvää kuvaa, noi lasten kuvat, ne on oikeasti tuohon kohderyhmään, mä itse tiedän 2 tonnikäisen lapsen vanhempana, että ne uppoo. Graafikko on tehnyt erittäin hyvää työtä tämän pojan kanssa, joka on tuommoinen piirroshahmo, niitä kannattaa. Mutta käytännössä ihan ehkä toi taustapahvi, eli tuommoinen niinku ruutuvihko, ensinnäkin mä varmaan veikkaan, että siinä niinku viitataan siihen reissuvihkoon, mutta se olisi ehkä syytä miettiä uudelleen. Sitten se käyttää aika paljon tuosta sivuston niin kuin alueesta, mitä Jarno on mieltä, alueesta käytetään tuohon navigaatioon. Eli se saisi olla melkein niin kuin viedä vaan semmoisen peukun verran sieltä yläreunasta, jolloin me päästään heti asiaan, että jos ihmisellä on näytön resoluutio esimerkiksi kovin pieni, niin nyt se ei näe mitään muuta kuin tuon kirjasta se painelee ja tekstit vaihtuu siellä resoluution tai tavallaan näytön ulkopuolella. Ihan tämmöisiä käytännön jutulle, että ei tässä varmaan, musta elementit on erittäin hyviä, että niiden päälle voisi rakentaa ihan pienilläkin muutoksilla. Aivan, joo. All right. Meidän on pakko mennä eteenpäin. Toivottavasti tästä oli Marko apua. Joo, kyllä vaan. Paljon kiitoksia. Mennään vaan eteenpäin. No niin, huippuhomma. Sitten meillä on viimeinen vielä. Anteeksi, toiseksi viimeinen. Tilitoimisto Sukkela. Joo. Onko Mira Merikanto vielä paikalla? No niin, Mira. Mä voin tässä sillä aikaa sanoa, kun Miraa tuolta etsitään Joo. osallistujien joukosta, että tilitoimistot on vaikea aihe. Ja mä oon ollut paljon niiden kanssa tekemisissä tässä vuosien mittaan ja siinä on ihan mahdottoman hankalaa selvästi tilitoimiston ammattilaisten päästä tästä toimenpidehinnoittelusta eroon, joka tekee sitä asiasta hirveän vaikeaa, koska se myös johtaa siihen hirveän usein, että se hinta on aina asiakkaalle yllätys, mitä ikinä sitten milloinkin tapahtuu. Ja nyt tässä sivustolla minua kiinnitti se huomiota, että Mira sanoo täällä, että meidän kiinteä kuukausihintamme pitää sisällään sitä ja tätä ja tota. Se on ihan nyt siis sinänsä normaalia. Kirjanpito, alvi, laskelma tai laskenta, tilinpäätös, veroilmoitus niin edelleen, mikä on sinänsä jo hienoa. Mutta sitten siellä kuitenkin heti sanotaan, että hintaan vaikuttaa ennen kaikkea tositteiden määrä, jolla tarkoitetaan sitten sitä ja tätä ja tota. Tästä syystä mitään yhtenäistä kuukausihintaa ei ole, vaan se on aina yksilöllinen. Mä voisin myös laittaa, että se on vaan aina yllätys. Siis helposti tulee sellainen mielikuva. Nythän se voi olla, että Mira tarkoittaa tässä sitä, että sille asiakkaalle lasketaan kullekin oma kiinteä hintansa, että se ei muutu sinänsä vuoden mittaan. Se on ihan mahdollista, että hän ajaa sitä takaa.
tässä näin, mikä olisi jo ehkä vähän eteenpäin tässä hommassa. Mutta se ei kyllä tästä ihan valjennut tästä sivulta. Ja sitten toisena tietysti juttuna tässä, niin kuin nyt jokainen näkee, niin hirveän määrä tekstiä. Että jos tämä on etusivu käytännössä, tai tässä on itse asiassa tämmöinen pitkä sivu, jossa on kaikki asiat, mikä sinänsä voi olla varmaan hakukoneen näkövinkkelistä ihan, se voi olla hyvä tai olla olematta, niin kyllä hirveän vaikea on kuvitella, että joku jaksaisi tätä lukea. Ikävä kyllä. Että tässä pitäisi hirveästi tiivistää ja sillä lailla tätä sivustoa ja sitten tämä niin kuin paketti jotenkin sellainen muotoilla, että siitä selviäisi, että se sitten esimerkiksi on kiinteä hinta, niin jos näin on. Mutta niin kuin sanottiin, huomaatte, mä en tiedä sitä tämän perusteella. Itse asiassa, jos Miravia siellä on itselle, mä oon ihan alkuvaiheesta käyttänyt ProCountoria, vanha yhtiökumppanin isä oli kehittämässä sitä ja tekikin hyvää työtä ja tunnen tämän maailman jonnin verran. Kannattaa ehkä Miravilasta, en kehota kopioimaan, mutta laajalla skoopilla ehkä katsomaan tarkemmin, että mitä siitä voisi napata itselleen, niin mertaoja.com. Erittäin hyvä ProCountor-toimisto ja he on niin kuin positioineet itsensä hyvin selkeästi siihen, että he haluaa olla ikään kuin sun tilitoimisto netissä. He haluaa olla sähköinen tilitoimisto ja sun talouspäällikkö. Ja he on onnistunut tuotteistaa tämän niin kuin sillä tavalla, että se tavallaan voisit soittaa omalle kirjanpitäjällesi. Ja nyt jos katsotaan tilitoimisto Sukkelan kohdalta, niin ei olla kovin pitkällä, että säkin pääset siihen tasolle. Et lähinnä toi hinnoittelu on varmaan, missä esimerkiksi ensimmäiseksi se tulee, että tavallaan on kiinteä hinta, mutta sitten kun tarvitsee palvelua, niin mulla itsellä tuli, kun mä luin sitä, että sitten siinä palvelun kohdalla se alkaa maksamaan, että periaatteessa se pitäisi kuulua siihen palveluun, että puhutaan vain kiinteästä hinnasta, mutta se pitäisi sisältää sen kaiken, niin silloin ollaan jo hyvin lähellä esimerkkiä, mitä mainitsin, että tavallaan tämä on musta hyvä esimerkki siitä, ollaan aika lähelle päästy ja sä oot ymmärtänyt hyvin, mistä siinä on kysymys, että se on enää ihan pienestä muutoksesta kiinni. Joo, sinänsä mä nyt näköjään edustan tästä tätä Narina-osastoa, niin musta on vitsikästä esimerkiksi tämä ProCountor. Okay. Itse asiassa nyt tuolta löytyykin Mira. Otetaan Mira vielä tuohon, pääsee narisioille puolustelemaan. Niin, ja mun piti sanoa, että mä oon itse joutunut käyttämään onneton tätä ProCountoria. Sehän on siis vihoviimeinen ohjelmasta näköjään näköjään. Aivan niin kuin hirveä käyttö. Nyt Jari, mun pitää täältä kommentoida sulle, ootko katsonut sitä uutta päivitettyä versioa? Joo, nimenomaan mä sitä vielä silloin okay. Mä oon edelleen sitä mieltä, että siis totta kai se on hirveästi kehittynyt, mutta se on edelleenkin niin järkyttävän selvästi tilitoimistoa varten rakennettu, eikä sitä yrittäjää varten, että se ero on ihan... Niin, mä oon tietysti jäävi sanomaan. mä tiedän, että mä oon tässä tyly ja näin, mutta että sitten kun se mainitaan myöskin aina hirveän usein tilitoimisto, että mä oon ProCountor-toimisto, niin mä en tiedä, että no sinne mä en ainakaan mene. Niin, sehän se vähän on, että sit sä oot naimisissa se yhden ohjelman kanssa, että osa toimistoista käyttää monta eri ohjelmaa ja sitten taas mä oon kokenut itselle järkeväksi, että mä teen tällä ja tiedostan myös sen, että se ei sit kaikille sovi ja kaikki ei siitä tykkää. Mutta siis se, mitä mä oikeastaan piti sanoa tästä, on se, että onko se ohjelmisto oikeasti mitenkään oleellinen sen asiakkaan näkövinkkelistä? Se ei asiakkaan näkövinkkelistä varmaan ole, mutta se on mun työn tekemisen kannalta niin olennainen, että mä en itse yhtenä henkilönä pysty tai halua käyttää vaikka 5 eri ohjelmistoa. Niin, ei kun mä tarkoitan... Asiakas sitten toimisi. Niin, kato, ei kun mä tarkoitan sitä, jos mä katson sun verkkosivuja ja siellä sitten mainitaan ProCountor aina ihan ekana, niin se on vähän sama kuin mä sanoisin, että mä ajan Volvolla. Niin, sillä lailla, joo, mä ymmärsin väärin. Joo, se on itse asiassa, toi on varmaan hyvä pointti noinkin päin, mutta sitten mulla tulee tosi paljon asiakkaita myös sen takia, että he haluaa nimenomaan tilitoimisto, joka käyttää ProCountoria. Että se tulee niin kuin ProCountor edellä mulle. No. Ja sitä kautta mä oon saanut isoja asiakkuuksia, että he haluaa nimenomaan sitä ohjelmistoa käyttävän toimiston. Joo, no ymmärrän hyvin jo, eli ne on siinä mielessä naimisissa sen kanssa, että ne haluaa sitten siihen yhteen sopivan toimiston. Joo,
Joo. Joo. No kyllä se totta kai silloin ihan puoltaa paikkaansa, se on ihan selvä. Mutta niin, tuotteista ja näkövinkkelistä, niin mä vaan aina haen näistä tilitoimistokuvauksista sitä, että voisiko siellä olla edes pisara sitä, että me mietitään sun bisnestä sen sijaan, että me tehdään tätä tavallaan mekaanista kirjanpitohommaa tässä hommassa. Kyllä, joo. Ja just tähän mä niin kun, en selvästikään ole onnistunut, mutta tähän mä niin kun pyrin näillä mun nettisivuilla, että se tulisi esille, että nimenomaan ei ole tarkoitus se, että me tehdään vaan kirjanpitoa, vaan ihan yleisesti koko sitä taloushallintoa autetaan yrittäjä kehittämään sitä omaa yritystään eteenpäin. Ja tuosta hintahommasta, mitä sanoit silloin alussa, en päässyt siihen kommentoimaan silloin vielä, niin ideana nimenomaan on se, että on kiinteä kuukausihinta jokaiselle asiakkaalle erikseen, ja se oli hyvä pointti, että se ei sulle auennut tästä sivuista, että mun täytyy selvästikin se jotenkin paremmin osata muotoilla. Joo, mutta sanopas, jos lopetetaan sitten tähän, mutta kello käy, mutta sanopas, mitä sun pitäisi sitten luvata tämmöiselle yrittäjäasiakkaalle vaikkapa, jos sä mietit hänen bisnestä. Minkälainen se lupaus sun mielestä olisi? Mulla on sitten on hyvä kysymys. On sitten oma ehdotus, mutta mitä on kuullut tässä? Mikä se voisi olla, koska on vaikea niin kuin luvata mitään, että yhteistyössä kanssa niin saat näin ja näin paljon kannattavampaa liiketoimintaa tai muuta, mutta ehkä mä itse Niin, mutta siis mun ehdotus on se, että mieti semmoinen lupaus, missä sä sanot, että sä tienaat sille yrittäjälle enemmän rahaa tavalla toisella, koska tästä asiasta voi hymistellä vaikka kuinka paljon, mutta aika moni yrittäjä on sen takia yrittää, että se saisi rahaa. Niin, näinpä. Ja silloin niin kuin se puhe siitä, että me hoidetaan joku sun taloushallinnon rutiinipuolesi tässä näin, niin se on tietysti hyvä juttu, mutta se ei se vielä sitä samaa tarkoita. Hyvä pointti. Se on vaikea, mä tiedän, mutta näin niin kuin... Se on joo. Mä kirjoitin tämän nyt itselleni muistiinpanoksi raha- ja huutomerkki. Että no niin, hyvä. Ja vielä viimeisenä, ennen kuin kiitetään kaikki webinaariyleisön osallistumista, hyvin olette jaksanut, niin yksi mikä itsellä, siis mä haluan oikeasti kehua tuota sun sivua, se on erittäin mutkaton, se on erittäin selkeä. Vähän vähemmän tekstiä, enemmän pointit ylös. Sitten toinen, mitä ehkä itse miettisin, just taas hinnat sinne ylös, selkeät paketit. Ja viimeinen, Jari heitti tuossa hyvin, että puhutaan rahasta. Toisaalta pitäisi puhua myös siitä sun roolista. Eli jos niin kauan kun tavallaan puhutaan siitä, että sä teet tai te teette lakisääteistä, ikään kuin jotain pakollista, jotain mitä pitää tehdä, niin siinä ollaan siinä niin kuin ruokintaketjussa väärässä kohtaa. Mutta sitten kun lähdetään puhumaan, että ollaan talouspäällikkö tai tuodaan jotain lisäarvoa, tuodaan lisää tuottoa, näin niin kuin yksi yrittäjä, kun täällä itsekin niin kuin pääasiassa vastaan yrityksen tulevaisuudesta, niin toi viesti mua kiinnostaisi. Eli vaikka säästettäisiin 100, niin se on niin kuin paljon. Mä teen tietysti se yläviivan, mutta että se alaviiva olisi mahdollisimman iso, niin siihen tarvitaan taloushallinnon ammattilaisia. Sitä miettii, että miten siinä viestinnälläkin voi positioida itsensä siinä ruokintaketjussa oikealle korkeudelle. Mitä sä oot mieltä sitten, kannattaako tuolla mainita ollenkaan näitä perusjuttuja, jotain alvilaskelmia ja muita, vai pitäisikö ne kaikki vaan suosioon jättää vekeseen? Ei, ne on itsestäänselvyyksiä. Niin, puhutaan 4-vuotiaalle lapselle ja vielä motivoivasti, niin mennään aika oikealle. Joo. Tekstiä vähemmän, enemmän rahaa. No, se voisi olla kova juttu. Tämä voisi olla raha-asia. Yksi vinkki voisi vielä olla, että mä haluaisin, että tilitoimisto huolehtii, että verottaja ei soittaa. Eli semmoinen niin kuin mitään kostia eikä mitään ylläreitä. Se on harmi, että niitä ei voi ulkoistaa, että ne aina tulee sinne asiakkaalle. Jos niillä on jotain asiaa, niin vaikka sinne antaa yhteystiedotkin, että he voisi soittaa ja kysyä jotain pikkujuttua, niin aina lähtee joku virallinen hirveä kirje. Tarkoitan vain, että edelliseltä tilitoimistolta he onnistuivat kehittämään sellaisia posteja, että mulle tuli esimerkiksi, että tätä alvi-ilmoitusta ei ole viime kuussa tehty. Okei, no semmoisia ilmoituksia ei tietenkään saisi tulla. Saada ja nykyään saada. Mutta hyvä, kiitoksia tästä. Joo. Kiitos paljon. Hei, kiitos kaikille. Pahoittelut ja anteeksi pyynnöt syvästi. Tässä jouduttiin ryhtyä nyt vähän tämmöiseen
ehkä pikkasen osoittelevaan suuntaan, mutta otamme sen myös itse kehittelyyn, että miten näitä esimerkkejä käydään. Mun mielestä tämä onnistui kuitenkin valtaosin hyvin. Me kiitetään nyt webinaarista. Kiitos Jari. Kiitoksia. Älä pyytele anteeksi kritiikistä. Joo, en pyytele anteeksi. Ja sitten kiitos Jarno. Ja kiitos ja YouTube-striimiä katselleille, niin tosiaan se ääni oli nyt ongelma, mutta kaikki tämä GoToWebinar-materiaali tulee jakoon sitten myöhemmin, saada sitten linkit sinne. Jes, eli tänään tulee kaikille osallistuneille sähköpostiviesti, missä on ohjeet. Ja muistittehan ladata tuosta handouteista tuon tuotteistajan nimioppaan, eli se on Jarin tämmöinen aviisi, jolla esimerkiksi tuohon nimiasiaan voi keskittyä. Niin kiitos kaikille ja ensi kerralla, mikäs päivä olikaan, meillä on seuraavaksi design-aiheena. Niin on Mikael Kivekäs vieraana, käykää ilmoittautuu, siellä on jo aika ilahduttavasti tullut ilmoittautuneita, eli Mikael on 358 design-johtaja ja vastannut muun muassa tässä jokin aika sitten, niin taisi olla Lapin kullankin tuosta uudistuksesta ja Finnairin brändin on ollut vetämässä sen projektin, niin kuullaan kokemuksellisuudesta ja designista, niin tervetuloa silloin mukaan ja lähetetään myös palautekysely, eli antakaa kaikki palaute. Me ollaan tässä niin kuin todella vähän Jarnon kanssa pappia kyydissä, eli halutaan joka kerta kuulla, miten me voidaan parantaa tätä toimintaa, niin että saadaan teille hyviä webinaareja. Kiitos kaikille.